One shot, chance, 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 chance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, shot, shot. Brace yourself for the Vegas. Was
Kyläjoutsu! Tulee niin kuin jälleen kerran, kuin kellon lyömällä, kun pääsen mainittamaan. Come on! Yes, kyllä! Come on, vittu, tää on niin ansaittu! Tää on vitu ansaittu! Come on! Vittu, kyllä! Vittu, kyllä! Vitu vielä voi! Ja oikein hyvää iltaa, hyvät naiset herrat, ja hyvää äitien päivää, ja kyllä huudettu menasta äidille ääni käheeksi, niin kuin voi kuulla. Minä olen teidän selostaja tänään, tai ainakin yritän olla sellainen, olen apina vaha, ja seurassani on tällä totta kai herra Late ja tuottaja Raikku, tervetuloa. Erinomaista iltaa täältä studiosta. Tämä studiossa on erittäin hyvä tunnelma tällä hetkellä, tuossa katon apina vaan punaisia silmiä, jotka anovasti katsoo meikäläistä kohti, että tänään pitäisi yrittää jotenkin pitää show pystyssä, että saadaan teille hyvä show. Erinomaista iltaa. Hei, hieno ilta tulossa varmasti äitien päivänä, päästään ajan Singaporen katuradalle ja sen suurempia ihmettelemättä, niin mennään katsomaan rataesittelyä. Ja niin kuin siellä nokkelemmat huomaa, niin ääni on unohtunut vahata. Vaha ei ole löytynyt ollenkaan tuonne äänihulle asti. Koitan pysyä tuolta perässä, mutta katsotaan. Singaporen rata. Erittäin hieno katurata, ja tämä on pimeällä valojen loisteessa. Ja niin kuin Shanghain valot aikanaan paistaa menemään sillä Singaporen keskustassa. Tai mikä lie. Radan pituus 500, koska se on metriä pitkä. Löytyy käännöksiä, aivan järjetön määrä. Niin kuin näette, 23 on pitkä rata, on haastava teknisesti ja taidollisesti, mutta kyllä täällä varmasti hienoihin tuloksiin päästään, vai mitä Laata? Aivan varmasti. Saa sanoa selkeänä vaan. Late on nyt hihittänyt tuossa vartin pitkään. Joo. Mä en pääse yli tästä sun. Kyllä, mutta siitä lähtee pääsuoralla sitten, lähtee ensimmäiseen otsoon, niin ykkösmutkaan, ja kyllä tää on melkoista meininkiä, epätoista selvitmistä ja sitten luokautta, jos tähän vähän aukeaa vielä se ääni tästä parempaa kuntoon, epäilen, että ei, mutta hyvä tästä herrat, teitä varmaan täällä ollaan. Seuraavassa tulee sitten kolmosmutka, melko tiukka, ja päästään seuraavalle TRS-alueelle, ja tässä on varmaan he paras ohituspaikka tämän pitkän suoran päätteeksi tuleva mutka numero 5 tai 6, en tiedä, en ole niin hyvin pysynyt perässä tässäkään hommassa. Sitten mennäänkin kakkosektorin puolelle teknisempään osioon, ja siellä sitten kuljettajat joutuu, ja täällä vaaran paikkoja löytyy. Singaporehan on siitä viheliäinen rata, että keskeyttämisiä tulee tänään varmasti. Sitten päästään tulemaan sillan ylitte kohti viimeistään kolmossektoria. Ja niin kuin näette, kyllä täällä löytyy yllättävän paljon pituutta. 5 kilometriä, jotta niin paljon käännöksiä, ja kolmas DRS-alue lähtee sitä päälle. Niin tässä on yksi paikka vielä sille ohitukselle. Ja varmasti näissä hot zoneien kohdalla, niin me nähdään tänään varmasti aivan loistavaa viihettä. Sitten tullaan aivan viime metreille, päästään tulemaan viimeiset mutkat. Voi taitaa olla muistaakseni 20, mihin tullaan juurikin nyt. Tullaan sillan ali. Ja päästään sitten kohti lähelle sitä pääsuoraa, mistä tulee seuraava alue. Ja viimeinen mutka näkyy teidän edessäni juurikin nyt, mutta on vielä 23, paistaa tuolla edessä. Ja siitä sitten vaan uudelle kierrokselle, ja sanotaan näin, että jos tämä homma pysyy tällaisena, niin on vaikea itsekin selittää loppuun asti. Ahdinkosi näkyy hyvin, mutta... Tänään saadaan varmaan todella mielenkiintoinen kilpailu. Singapore on joka vuosi tarjonnut meille aikalaista herkkua, että keskeytyksiä tapahtuu paljon, ja yhtenä kautena sinne ilmestyy näkymätön seinäkin, mihin itse nelinkertainen tsemppikin itsensä löi, eli näkymätön seinä. Vähän niin kuin TV-pelit The Wall, jota suurin osa teistäkin on varmaan katsellut, mutta voitaisiin kurkata vähän sarjataulukkotilannetta tällä hetkellä, mistä tunnelmista lähdetään kilpailuun, sillä välin kun odotellaan kutsua lobby.
Joo, mennään katsomaan ihmeessä se taulukka. Ja Hersi Persi johtaa, mutta meillä on tullut uutispommi. Hersi Persi on saattanut olla samassa tapahtumassa kuin missä on ollut sitten itse selostajakin. Ja mies ei ole ajokuntoinen, eli ei aja tänään millään tavalla yhtään metriä autollaan. Eli tänään on voittajasta on sitten iso taistelutiedossa. Ferrari johtaa 444 pisteellä koko roskaa. Mersu on kakkosena ja kolmantena pyörii Red Bull. Racing Pointilla haastava kausi jatkuu. Ei näy helpotuksia tulevan vielä mistäkään. Ja siellä oli ennustuksena, että selviääkö Racing Pointit maaliin. Selviääkö Racing Pointit maaliin? Siinä onkin kysymys. Todella haastava rata. Juspeloilla ja Massalla on ollut todellisia vaikeuksia tällä kaudella päästä pisteelle. Juspeloa taitaa tällä hetkellä hätkyytellä pinguliikahistorian ennätystä noilla 11 sijoilla, joilla tällä kaudella on siunautunut erittäin monta. Niitä on sijoitunut erittäin monta, jollain kun saatu jo kutsua, niin päästään sitten ihmettelemään aika-ajojen tapahtumia, mitä siellä tapahtuu. Ja kyllä, onkohan sitten Genghis Khan, jollain Aasian mailla, niin onkohan hän siellä liekeissä? Aika-ajan Genghis Khan on aina todella vakuuttava aika, jos tullaan tänäänkin varmasti näkemään Stevandowski siellä top 5. Top 5. Stevandowski on ollut vahva koko kauden ja varmasti tulee Singaporessa näyttää taas tiikerikyntensä. Tiikerin kynnet on varmasti kaivettu joka ikisellä kuljettajalla esiin tätä kilpailua varten, ja ehkä siellä olisi nyt haastan paikka, sillä tuli korvanappiin toinenkin tieto. Meiltä puuttuu myöskin Kaspe tänään ajosta, eli kaikki 18 muuta kuljettajaa löytyy paikalta, mutta kaksi kärkikuljettajaa poissa. Miten se näkyy nyt muiden miesten elämässä? Lähteekö hakemaan varmoja pisteitä moni kuljettaja, vai lähdetäänkö nälkäisempänä sitten sinne matkaan? Joo, siellä on kaksi todella kovaa kuljettajaa pois tänään, että Kaspe ja Hersberg, molemmat podiumkuljettajia niin sanotusti, että molemmat löytyy yleensä sieltä top 5 sisältä, top 3 sisältä, Hersberg usein voittaa kisan. Kuka pystyy tänään klaaraa homma? Onko se Janime, Renaultin Ultrien suuri suosikki, vai pystyykö Miiku 93 Mercedeksen kova kuljettaja tänään klaaraamaan pitkästä aikaa taas voiton Mersulle? Vai tuleeko sieltä uusia haastajia? Poppa, proffa, Mr. Reliable, Mr. Whisky, PK Captain. Vai olisiko kuitenkin Pekkamonin päivä? Olisiko Pekkamonin päivä? Nytten kaikki hashtag Pekkamonia, niin saadaan nämä viimeiset legendaariset bokserit jakoon. Eli hashtag Pekkamon, niin oot... En tiedä, missä ollaan. Pätkäs varmaan. Pätkäs hyvin poikki. Oot arvonnassa mukana. Hashtag Pekkamon, niin oot arvonnassa mukana. Nämä bokserit ei jätä ketään kylmäksi, eikä kuivaksi, jos ymmärrät. Singaporessa tänään ei pitäisi sataa. Singapore on kuiva, toisin kuin sitten se vastakkainasukupuoli, kun näkee jalassa sinne hienot Pekkamon bokserit. Tänään kysytään, mitkä ei vähän tapinapahan olisi mennyt syödä, jotta ääni olisi mintissä. No, en kuunnellut latenneuvoja millään tavalla, mutta kerran laten nyt kansallekin vielä, mitä minun olisi mennyt syödä tai juoda. Tämän päivän sana on Ikean puolukka mehu. Hapan korppu ohuella oliivivoilla ja siihen päälle Oltermannin juustoa. Näillä oltaisiin saatu vahattua sunkin äänihuulesi. Kyllä, ja nyt ollaan ilman vahaa ja verellä koitetaan voidella vaan mahdollisimman paljon tätä ääntä kuntoon. Ja onko tuottaja rakotietoa, ollaanko pääsemässä jo vihdoinkin ihmettelemään, mitä siellä radan varrella oikein tapahtuu? Mulla on jo toi vakio kontakti, eli Hersi Persi päästämässä tuonne porttien sisäpuolelle tässä, niin odotellaan vielä, että... Joo, saanko? On jäänyt Hersin matkalla on jäänyt näköjään liput meiltäkin poistuu ne radan varten, mutta eikä me kohta sinne päästä. Ja Jalko PP, tervetuloa follaamaan Pinguliigaa, Suomen viihdyttävintä e-sporttia. Vaikka sitä meikäläisen äänestä ei välttämättä usko, että tämä on viihdyttävää, mutta uskokaa pois, kun me päästään tuonne radan varten ja noin herrat tuolla alkaa painaa menemään, niin viihde on taattua, vai mitä late? Viihde on aivan varmasti taattu, ja nyt sain itse ainakin kutsun loppuun, että päästään seuraamaan Q1 Singaporeen. Katsotaan, millaisia aikoja kuljettajat on sinne tykittänyt meille, ja kuka klaaraa tänään. Onko aika ajoin Genghis Khan, se Genghis Khan tänään, joka vallotti mongolisotureiden kanssa lähes koko Aasian? Kyllä, lähes koko Aasian. Samoin Finsfootille, ja tervetuloa follaamaan Pinguliigaa, Suomen viihdyttävintä e-sporttia. Aika hyvin lähtee kuitenkin nuo tietyt vakiolauseet kielen päältä oikein mukavasti.
Ja niin se on, hyvät näistä herrit, kuoli ykköstä on ajettu jo pitkän aikaa, ja tällä hetkellä Miikuisi 3 johtaa koko roskaa, ja palomies on diskattu tämän koko alkuodattelun aikana, että en tiedä mitä hänelle on käynyt, ja koitetaan saada vielä mediatiimi toimittajat ottamaan vielä tietoa, että mitä siellä on oikein tapahtunut, ja siinähän sitten lähtee matkaan PK-kapteeni, ja tämä mies voisi olla tänään vahvoilla. Mr. Reliable, Mr. Viski, onko tänään se päivä, kun PK-kaptain nostaa sen kultaisen pytyn ja pistää Red Bull-fanit hurmokseen? Proffalla myös kuitenkin voittoja täältä Singaporesta, ja proffa varmasti on tuttu näky tuo podiumilla singaporelaisille riisikasvattajille. Kyllä, se onkin, voisi jopa vaan tietysti singaporelaisten fanisuosikista voisi foppa olla, että aina on täällä menestynyt, en tiedä mikä se on se salaisuus foppalla, että onko se armoton reeni vai rakkaus tätä kaupunkirataa kohtaan, mutta nyt sitten nähdään, kun meillä menee Proffa 666 painaa menemään kohti sitä pääsuoraa ja katsotaan, minkälainen aika tulee, aika jää melko vaatimattomaksi, siellä 13 sillä pääsee, mutta kyllä proffa voi tulla itseään taistaa sinne kuoli kakkosen puolelle. On kyllä lussuajo, ja päätään seuraan siinä hashtag Pekkamoni, ja siinä Pekkamoni vissiin on kierroksella siellä luukuttaa kakkossektorilla. Katsotaan, tuleeko aikaan paranamista vai onko jo. Näyttää kyllä höllittelyä. 3 sekuntia kyllä jäljessä nopeinta aikaa, että Pekkamoni ei tästä tule parantaa enää aikaansa. Siirrytään seuraamaan Matsa 6-1, eli toista Renault Racing Pointina nuorta, en tiedä voiko sanoa nuorta, mutta on muuten hieno pinkki kypärä, muistuttaa omaa. Onkohan käynyt hakemassa varastolta vaan meikäläisen vanhan, en tiedä. Mutta sillä lähtee menemään Matsa, ja Matsa tarvitsisi kyllä tänään niitä pisteitä, ja tänään voisi olla se iskun paikka, kun kenee pitkäksi pahasti. Voi, kun saman tien kun pääsee kehumasta, että tänään voi sitä onnistumisia tulla, niin sitten törmätään seinään, mutta ilman vaurioita näyttäisi jollain ihmeen ilvellä selviävän. Katsokaa, siivet ovat kyllä, nyt on haettu titaniasiipi, en ymmärrä kyllä, miten Massa tuosta kolauksesta selviää, mutta toivotaan. Ja Pingu Niilo, kysymyshän on, selviääkö molemmat Racing Pointit tänään maaleja, jos tuossa Massan ajoa nyt tällä hetkellä seuraa, niin kyllä ollaan, nyt ollaan veitsen terällä, nyt ollaan Samurai Miakan terällä, että pääseekö molemmat Racing Pointit maaliin, kyllä. Että ottakaa Pingu Niiloon vaan vastauksia sinne, niin kauden jälkeen sit palkitaan voittaja. Kyllä, ja samalla onkin hyvä hetki jälleen kerran mainita teille rakkaat katsojat, että sieltä löytyy Instagram, TikTok, Twitter löytyy, niin käykää ottaa haltuun sieltä, näette sitten vanhoja tuotepalkintoja ja pyhytte kärryillä Pinguliigan uusimmista juonen käänteistä aina joka viikko, ja katsokaa kun on vaikeeta nyt kyllä. Matsalla on vaikeeta tämän radan kanssa, että en tiedä mitä nyt onko sitä, sielläkin ollut jotain hieman vahvempaa hardsporttia taas käyty autoseinässä, ja tuo kyllä vaikea ilta on näillä näytöillä tulossa, katsokalta Masan aikaa, ja kyllä menee suoraan varikolle, ettei lähde edes yrittämään, ja ei tosta tuu yhtään mitään tuosta ajamista. Onhan tämä aivan surullista nyt, kun tuollaista katsoa. On surullista katsottavaa. Reiskaa 96 painaa tällä hetkellä kakkossektorilla, ihan kohtalaisen hyvää kyytiä ainakin tähän omaan silmään, katsotaan pystyykö parantamaan omaa aikaansa sektorilla numero 2, ja siellä tulee. Pianoinen parannus. Katsot kolmossektori vielä, kun tuosta Klaara, niin on varmasti paikka top 5. Pystyykö ohittamaan Mr. Törky torstais siellä 5? Ainoa Ferrari-kuljettaja tänään. Mitä Joltsu keksii tänään muiden kuljettajien päämenoksi? En tiedä, mitä keksii, mutta ne saappaat, ne on nyt kyllä aivan jättimäiset kokoiset, että mikä pitää Joltsun pystyä tänään täyttämään, kun Hersi on poissa Ferrarilta. Ja Vaikka on aika reilu etumatka Ferrarilla, niin ei ole vielä satapinnasen varmaa. Toki yksi poissa olevia muuta kriittisesti sitä tallimestaruuskilpailua, mutta ei olisi varaa ehkä olla kuitenkaan Ferrarilla pois sieltä. Onko jopa tietyllä tavalla hieman ylimielistä, ja siinä on jonkun siivenpalanen näkyy suoraan Reiska yskuun edessä, ja Reiska kuitenkin klaaraa aika nätisti tuo viimeisen mutkan ja parantaa aikaansa, mutta ei pääse Joltsusta ohi. Ei pääse Joltsusta ohi, ja nyt niin kuin tuossa saunasteltiin, kärjessä Miikuisi 3, sitten Alfa Romeo Foppa, kolmantena Renault-fanien suuri suosikki Janime 93, aikaajojen Genghis Khan, Stevandowski, Mongolian Lordi, siellä 4, ja sitten Joltsu, Mr. Törky torstai, siellä 5. Ei pysty Reiska pungertaan tonne top 5:een ainakaan vielä, Anarkistiika ja Pekkamoni hyvin lähellä myös. Kyllä, ja nyt on sitten tuolla Mr. Reliable, Mr. Whiskey,
ihan vaan millä haluatte kutsua tätä miestä. Hän on PK-captain ja aika puuttuu vielä ja nyt se aika pitäisi pikkuhiljaa saada aikaiseksi tuolta radan varrelta ja viedä sinne pankkiin jotain aikaa, koska toki nyt näyttää siltä, että voi pääsisi silti ilman aikaa sisään, mutta yle Juspe lopulta ajan vielä taikovat itselleen. Juspe, Williamsin kultapoika, voi taikoa jopa ihan hyvän ajan tänään, että tietynlainen lapsenomainen usko mulla on tänään Williamsin poikin. Joo, Juspe on ollut pirtsakka, kyllä. Muutama viime kisa vähän laimeempaa menestyttä, mutta kyllä Williamsilla sitä potentiaalia on, mutta katsotaan mihin PK-captain sitä tykittää ja... Tykittää kovan ajan. Ei aivan sinne kärkeen, mutta muistetaan, että taivasta kuoli ykkönen ainoastaan käynnissä. Eli se ei vaikuta sinällään, että onko nyt ykkönen vai kolmas. Pulakala Official, kiitos follauksesta vaan ja tervetuloa katsoa Pinguliikaa, Suomen vihdytön tai esporttia. Ja kuoli ykkönen tosiaan lähestyy loppua ja jotenkin vielä Juspe ja Juspe loo ovat ilman aikaa. Ja se on ehkä hieman yllättävää, että kumpikaan ei ole saanut pankkiin sitä tärkeää aikaa. Joo, punakalassa tulikin mieleen, että punainen kala on aika hyvä drinkki. Drinkki, että onko tullut maisteltua? Ei sanota, että sitä juomaa ei tullut maisteltua viikonloppuna. Pysyin ihan vesilinjalla ja hardsportilla, mutta joku oli laittanut jotain väärää ainetta meikäläisiin hardsportteihin, kun täällä Singaporen yössä oli. Ja rahat hävisi ja lompakko hävisi ja ääni hävisi samalla, että ei lähtenyt vahvasti selostuksella tämä viikonloppu käyntiin. Ei lähtenyt. Katsotaan, mihin Racing Pointin toinen daddy tykittää itsensä 18 ja on mukana näillä näkymin Q2:lta. Juspella on hyvä aika sinne. Racing Pointti voi olla kyllä tyytyväinen, että jos pääsee mukaan Q2:lle. On ollut kyllä sen verran vaikea kausi, että onnistumiseen tarvitaan. On ollut, ja nyt täällä on enää kaksi miestä, jotka voi pudota, että tällä hetkellä putoamassa ovat Proffa ja Ripe, ja Matsa on edelleen siinä putoamisuhan alla, niin kuin Big Brother-talossa konsanaan, ja kyllä jotenkin luulen, että Proffa tuolta ottaa sen kovemman ajan kuin Matsa, ei, kyllä potentiaali on kuitenkin kova, mutta nyt jos on ollut aiemmin tahansia kilpailla tällä kaudella, niin katsokaa näitä aikaeroja, on muuten järkyttävää, että tuolla Miiku painaa 1.35, ja viimeinen mies niin on 1.41, niin On kyllä, siinä nyt on tämän kauden isoimmat erot varmaan tiedossa. Joo, toi on kyllä järisyttävä ero, mikä tuonne kärjen ja viimeisen väliin on tullut. Katsotaan paljon Proffa pystyy parantamaan tuota aikaa. Ja pystyy parantamaan riittävästi, pääsee siellä 13 ja pullauttaa Matsan ulos tuolta kuoli kakkoseen pääsijöistä ja nyt on Matsalla on sitten on kiirus ja katsotaan mikä on Matsa, mikä on Matsan vastaus tähän. Matsa tällä hetkellä sektorilla numero 3 ja aikaan paranneella lähes sekunnilla. Pystyykö klaaraamaan kolmossektorin? Siirrytään katsoa mitä tekee Matsa ja Matsa on nyt tulossa sieltä kyllä Racing Point liitää tuolla kentällä ja katsokaa sieltä tykittää itsensä juuri ja juuri määrämittaisella oikealla jäällä siellä 15 ja pudottaa Roppanin pois, mutta Roppanilla on vielä varmaankin yritys jäljellä. Roppani tulee kolmossektorilla tällä hetkellä. Siirrytään katsomaan, mitä Roppani näyttää, ja Roppani tulee sieltä, ja tämä haasmies ei ole aika parantamassa. 1:10 lopusta pitäisi saada aikaa pois ja reilusti, jos haluaa päästä sinne tarunohtoiseen Q2, mitä varmasti tarvisi, ja nyt jäi piippuun tuolla miehellä, ja kyllä taitaa taas jäädä luukäteen Roppanille. Roppanilla jää luukäteen, mutta tällä hetkellä Ripe kuitenkin painaa kohtalaisen hyvää kyytiä, pystyykö haastamaan itsensä vielä tuonne rinnoille ja tiputtaa massaa 6-1 pois. Katsotaan mihin veet Ripe. On huomattavasti parempi aika tulossa kuin se aiempi aika 1.41, eli nyt on paranemassa, mutta kuinka paljon se paranee ainakin sekunnilla. Ja kyllä se paranee, mutta se ei riitä ja kyllä nyt Ripe jää ulos nyt tuolta kuoli kakkosesta. Eikä sijat ei todennäköisesti aivan hirveästi tule enää muuttumaan. Suurin osa kuljettajista on tosiaan tuolla pitillä ainoastaan ja siellä painaa komiheinillä menemään. Erittäin vahvalla aloituksella paikka 11 ja varmisti itseään, että tuonne kuoli kakkoseen. Melko rutiiniomainen näyte häntä. Joo, komiheinillä koneistokeskus Oulu on tänään kyllä isot saappaat kalossien paikalla. Ainoa McLaren kuljettaja, koska Kaspe Achilles-vamman takia joutuu jättämään tämän Singaporen GP:n väliin ja lento on varattu suoraan seuraavaan GP:hen ja komiheinillä joutuu tänään sitten pitää McLarenin lippua yksin ylhäällä samalla lailla kuin Joltsu. Noltsu tuo siellä 6, että täytyy kyllä seurata tarkasti, että mihin nämä niin sanotut yksilöurheilijat tänään pystyvät.
Ja siellä Jersku P pisti supia sisään, hashtag never quit, never quit. Ei saa ikinä luovuttaa, vaikka on vaikeata välillä, se on juurikin näin. Zaina Michael, jos viisas nainen aikoinaan on sanonut, että never quit. Eikö se voisin jopa luovuta? Sanoa professori Michaels. Kyllä, professori Michaels voisi jopa todeta, että on tämä nainen, tämä on professori, älykäs nainen. Sitten katsotaan, haluaako Komi nyt vielä sitten näyttää hauvista ja ottaa sen paremman ajan. Hyvää kyytiä on kyllä menossa nyt siellä sektori kolmosella ja nyt napsahtaa siellä. On tämä kyllä, että nyt kun minä jotain menen kehumaan täällä ajajista, niin nyt niin kuin tuntuu, että sattuu ja tapahtuu joka kerta, että onko mut kirottunut mut näköjään näin pahasti, herran aika. Nyt oot tehnyt kyllä sen verran tuhmuuksia viikonlopun aikana, että ei rippipappikaan sua päästä enää kirkosta pihalle näillä touhuilla, mutta alkaa olla Q1 valmis. Ei mitään suurempia yllätyksiä, roppani Ripe totuttuu tyyliin ulkona Q2:lta. Kyllä, talon mies on ehkä se yllätys, mikä täällä on, että on ulkona valitettavasti, mutta toi diskaus olisi mielenkiintoista nähdä, että mitähän siellä on hölmöilty ja varmasti niin saadaan sitten tuonne Instagramin tai TikTokin puolelle jonkinlaista videomateriaalia aiheesta, koska jotenkin tuntuu, että nyt on kyllä hölmöilty, jos tiskataan. Niitä on ollut niin sanottu hölmöpäivä talonmiehellä, ja Serena ei ole varmastikaan tyytyväinen. Venus ehkä hieman laukeampana voi vähän taputella talonmiestä alaselkään tämän aikasuorituksen jälkeen, mutta Serena ei kyllä tällaista touhua kattele, ja keskittää kyllä kaiken fokuksen Juspen ajan parantamiseen. Kyllä, ja nyt ehkä siellä on mielestäni yksi mies on yllättänyt, ja se on toi Renault kakkoskuljettaja. Siellä on 6 tällä hetkellä, ja kovaa tekemistä on nyt kyllä hältä. On, joo, kyllä se on kuin varkain tykittänyt tuonne 6, mutta onko tässä sitten kaikki, mitä Kylis pystyy tänään antaa? Tykittikö niin kaiken, mitä Renaultissa lähti, niin tähän Q1:lle, ja riittääkö paukut Q2:een? Haluan uskoa, että pystyy vielä Q2:lla ja Q3:lla. Olisihan se hieno nähdä molemmat rellut Q3:lla. Olisi se ehkä jopa podiumilla asti tänään, ja mitään ei voi tietää, mitä tapahtuu täällä tiukalla Singaporen radalla, että täällä ei tarvitse olla paras, vaan hereillä niissä mutkissa, niin kun no, näitte 23 vaarallista mutkaa, siellä taustalla paistuu seratäihittely, niin kyllä siellä on ne vaaran paikat, että jos vaan nyt lähtee nöyristi tekemään sitä työtä ja keskittymään omaan suoritukseen, niin ihan hyvin hän voi päästä jopa sinne podiumille asti, tai pisteelle nyt ainakin luulle, että tänään on heikommallakin kuskella mahdollisuuksia, ja kysyy, että riittää Kaapinilla ääni vielä kisan lopussa, totta kai, minä juon tuossa sellaista käärmekeittoa nimeltä Vesi, ja en tiedä kuulostaako siltä, mutta minua ainakin vähän helpottaa, mitäs Late, onko Samettinen ääni jo palannut? Alkaa olla kohtalaisen samettinen ja on pystynyt pääseen yli tästä mun pienestä tyttömäisestä kikattelusta, mitä ensimmäiset 5 minuuttia mulle tarjosit. Kyllä. Sitä myötä häpeän määrää ei kyllä kannata meikäläisen olalta pois edes kottikärryillä, vaan siirrytään katsoa Q2 ja sitä, mitä siellä tapahtuu. Ihmetellään, onko siellä uudet taiturit päässyt radalle ja katsotaan, kuka sitten ottaa Q2:na. Ja nyt nähdään, että ketkä pääsee sinne Tarunhohtoiseen Q3. Katsopas, ja mikä ennustus siellä. Pääseekö Kylis Q3:lle? Nyt pistetään. Pistetäänkö Malamia peli? Pistetään. Minä pistän ainakin, hei, Kylis raketoi. Luin Wall Street Journalista ennusta. En mä osais käyttää tätä tuolla noin. Nyt Kylikselle. Nyt pistetään iso. Mä pistän Kylikselle 10 000. Ehkä tällä hetkellä Pinguliiga Twitchin rikkain henkilö. Lathets täällä tällä hetkellä puhuu. Mä pistän 10 000 Kylikselle. Toivottavasti Kylis kuulee tämän ja tuo mulle rahat. Pingukoini. Itse pistin vahingossa 10 000, koska mokasin ton käyttämiseen. Ja on mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä Kylis pystyy. On erittäin jännää on tulossa. Ja mitä tekee tämä Mr. Törky torstai? Käy ehkä jopa hieman seinän puolella. Auto on vielä toistaiseksi ehjä, mutta tämän miehen annettava nyt Ferrarille, niin se on kyllä mielenkiintoinen näky, että mihin tämä pystyy tämä mies. Temper 110, kiitos followksesta ja tervetuloa seuraamaan Pingu Liikaa. Suomen viihdyttävintä e-sporttia ja käheäänistä selosta. Ja kyllä Joutsulla on niin kuin se potentiaali aina olemassa, mutta se on aina 110 tai seinää, voisi jopa sanoa. Joo, Mr. Törkkötorstalla kyllä löytyy sitä vauhtia, mutta keskittymiskyky onkin siinä ihan toista luokkaa. Katsotaan, mihin
törkytorstai tänään pystyy ja pystyykö pilaamaan muiden kuljettajien kilpailuja. Vähän kyllä sydämestä nyt riipasee, kun maitoholisti painaa 11 tonnilla. Maitoholisti. Ennustusta Kyliksen puolesta, että nyt täytyykö pistää paremmaksi. Nyt tää oli haaste. Pistetään tosta vielä. Tuntuuko mukavalta nyt maitoholisti? Mä pistän 5 tonnilla vielä. 15 tonnia, Kylis on tänään Q3. On aika isoja rahoja, mutta mun täytyy hei semmonen välitilanne kertoa, että mä esitin tuossa Joltsulle ennen kisaa kysymyksen, että minkä takia sukeltajat hyppää sitä veneestä aina selkä edellä sinne veteen. Niin mä en tiedä nyt sitten, että pystyykö Joltsu keskittyä välttämättä, kun se miettii koko ajan tätä kyseistä kysymystä, mutta sanotaan katsojille, että vastaus on se, että muutenhan ne tippuisi sinne veneeseen, jos ne ei hyppäisi takaperin siitä. Ja siitä oli mä pitkä johdattelu tähän vitsiin. Kyllä, jämävitsien kaatopaikka vai tuottaja Raikku. On kyllä hienoa, että tätä löytyy hurttia huumoria. Tai en tiedä, onko hurttia ja joku hajoilee kotona keskenään. No, ja jos tässä lähdetään vitsien tielle. Lähdetäänkö vitsien teille? Tuottaja Raikku varastaa siis vitsinsä. On tää kyllä melkoista touhua. Miten vastaa tuottaja Raikko, että ollaan toiselta mediatalta käyty varastamassa vitsejä. Kytkin luistaa kyselee, että missä Hersi Persi on out. Se mies ei ole autoa tänään metriäkään. Ei me pysty tarkemmin kommentoimaan miehen vointia, mutta toivottavasti hän on hyvinvoiva ja kunnossa tällä hetkellä. Veikkaan, että unimaistuu on oma veikkaukseni. Unimaistuu varmasti, mutta nyt kun lähtee vitsien tiellä, niin mullakin on täällä takataskussa yksi aika hyvä vitsi. Ja haluat kipeästi sen tässä ruilauttaa. Haluan kipeästi tämän kerta. Miksikä kutsutaan? Katsotaan Miikun aika kuitenkin ensin ja sen jälkeen päähän, että mihin tasoon Miiku pistää nyt sitten rimman muille. Kyllä täällä jonkun tätä sirkusta pitää valitettavasti johtaa. Se on selostajan roolina minun vastuulla. Ja katsokaapa vain 1-3-5-8-7-3. Miiku on tullut tänään voittamaan tänne ja on komeita tekemistä. Ja nyt on sitten vitsi hetken aika. Herra Late, on hyvä. Meni kyllä ikävästi flow, mutta yritetään lähteä. Miksi kutsutaan maailman radioaktiivisinta kikkeliä? No, kerros meille. Tšernobyli. Nyt oli, todella hajottava vitsi. Oli, clip that, oli kyllä, ajatus oli Akir CR:llä kyllä kohillaan, tervetuloa. Kiitokset followista, tervetuloa seuraamaan Pingu liikaa. On tää kyllä yksi vitsipäivä, en minä tiedä. Mutta en tiedä, voiko niinku yhtä ikonista vitsiä Herra Laten suusta tulla, tää jotenkin nyt niinku huhhuh. Ei, ja samaan aikaan nyt siellä Jani me on ottanut kakkosta ja kattokaa kuka on kyliskuu, sija 3, Renault haastaa tosissaan. Massit mulle, missä ne mun massit, laulaa joku varmaan joku rap-artisti jossain kaukaisuudessa, mutta katsotaan mihin pystyy nyt tää Törky torstai, mitä me ollaan tänään seurattu erittäin vahvasti. Ja voi sanoa, että kun oli hieman toimintansa viikonlopun aikana Herra Late, niin mä en ole valmistellut ollenkaan taistelupareja, niin olisiko sulla joku mielessä vai alanko arpamaan tästä hihasta? Joo, mä en kyllä sun hihavakioihin usko, että tämän päivän kovin taistelupari, kuumin taistelupari, vuonna 1993 syntyneet urokset, Miiku 93 vastaa Janime 93. Kumpi näistä herroista nostaa tänään pytyn? Vai nostaako kumpikaan? Mutta tässä on aivan varmasti se kärkikamppailu. Miiku vastaa Janime. Mutta katsopa vain, että tulee sieltä. Ei pääse Joltsu siihen väliin puskemaan itseään siihen kakkossijalle Miikun ja Janimen väliin. Ja kyllä näyttää, että nämä 93 alfat, he meinaa tänään painaa loppuun asti. Mutta mihin on nyt sitten Alfa Romeo on kakkoskuljettajasta, kun se siitä lähtee, tai ykköskuljettaja, saatte kansa itse päättää, kumpi on kumpi. Alfalla on ehkä tasaisin tallipari, voisi jopa väittää, että sieltä löytyy he tahaisuus tuolta Alfan puolelta. Joo, siellä on tällaista terveyttä pientä kilpailua veljesten välillä, ja kilpailusta toiseen siis sieltä vaihtelee, mutta nyt täytyy ehkä pienenä, vähän on sellainen fiilis, että olisiko Poppa ottanut pienen niskalenkin reiskasta tästä viimeisien viikkojen aikana, en tiedä mitä. Marjatta mummo on laittanut sinne Fopan aamupuuroon, mutta ne ei ole ainakaan avokadon siemeni. Jos avokadossa on siemeni. Avokadossa on kivi, niin kuin sun jalkojen välissä.
Kyllä, se on juurikin näin. Ja tulee, että taas sellaista leukaa tulee nyt sieltä Herlauten suunnasta, että alkaa taas sitten punoittaa täällä oikein vieressä. Ei johdu niistä eilisen illan nautintoaineista, vaan ainoastaan siitä, miten härskiä juttua mies heittää tällä hetkellä. Mutta katsotaan, mihin riittää Pekka Monin härskiys. Ja voin muuten sanoa, se ei riitä mihinkään. Ottaa kuitenkin näköjään sitä itselleen ajan pankkiin, että respect, jos tuolla pääsee top 10. Joo, on kyllä lussu aika. Täytyy sanoa, että ajaisin tuon yhdellä kädelläkin, että Pekka Moni täytyy tuosta kyllä parantaa. Kuitenkin 7 minuuttia aikaa siinä pystyy vielä yhden nopean kierroksen tuikkaseen. Ja niin kuin nähdään, niin lähes kaikki kuljettajat lähtenyt medium-rengasseokselle, että haluaa lähteä kilpailuun mediumeilla. Katsotaan, mihin poppasi pystyy. Tuliko siellä red flagia jo Fopalle, koska ratarajat oli rikki. Punaiseksi valitettavasti meni, mutta kurkataan, mitä tekee Mr. Reliable kirkon penkillänsä. Kyllä, siellä kirkon penkillä painetaan menemään Red Bullilla, ja kyllä on tasasta on ja tuottavaa tekemistä, mutta nyt lipsuu kyllä aika paljon tuo auto sitä alta, että varmasti nyt sitä vaikuttaa se renkaan pitoon, kun sinne tulee se renkaat kumulaattorisesti pahasti ja sinne tulee sitä vaikutusta aivan varmasti, mutta pystyykö nyt sen taikomaan sen medium-ajan tästä ollenkaan? Niin, herää oikein kysymys, mikähän on rengastakki, joka tänään kuljettaa tuon näköjään lähtenyt ottaa sitä nopeata aikaa mediumin renkailla. Niin se on varmaan medium softi voisi olla tämän päivän taktiikka. Tai sitten medium hard Singapore, kuitenkin kohtalaisen kuluttava rata ja toi softit niin ei hirveän kauaa kestä. Rata on kuitenkin pituudeltaan todella pitkä ja muutama todella tekninen alue, mikä kuluttaa noita pehmeitä renkaita sen verran paljon. Niin medium hardi voi olla se yhden stopin taktiikka, mitä kuljettajat ehkä tässä lähestyy. Kyllä, se voi olla se, millä lähdetään lähestymään tänään sitä kovaa. Ja nyt Pekka Mon näyttää sitten hauvista ja ottaa kovan ajan sieltä itselleen ja saa vielä sijan 5. Mutta PK Captain nyt tulee tänne taisteluparin väliin. Ja sitten tulee Sika. Kyllä täällä nyt tykitetään melko nopeita aikoja toisensa perään. Mutta Miiku, hän on järkähtämätön. Hän ei tuosta liikahda mihinkään. Hän on päättänyt, että hän ottaa tänään sen paalupaikan itselleen. Ja kyllähän sen ansaitsee. Kyllä on kovasti tehnyt töitä taatusti tämän viikon aikana tällä Singaporen radalla. On tehty ne tunnit sisään. Nyt on tehty tunnit sisään ja muutama plussatuntikin varmaan siihen, koska Miiku johtaa lähes sekunnin erolla tällä hetkellä tallikaveria, että Mersut on tullut kyllä kovaa tänne Singaporeen. En tiedä mitä Choi Hun Loo on luvannut Mersukuljettajille, mutta tänään Mersu on valmis. Mersu on tullut tänään valmiina ja nyt sitten Miiku päättää, että ottakaapa tuosta tuo aika nyt ensin kiinni, mutta tietyllä tavalla jään odottamaan 5 minuutin saa aikaa, että tekeekö joku sen ratkaisevan peliliikkeen ja ottaa ne pehmeät renkaat alle ja lähtee yrittämään sitä nopeata aikaa sillä ja ottaa sen lähdön. Meidän jos joku tekee niin, niin se luo sen paineen tuonne kuljettajille, että on muuten pakko alkaa parantamaan aikaa reippaasti tai ottaa sitä itsekin sitä softia alle, että mielenkiinnolla odotan, että muistatte viime kilpailussa, jotka olitte paikalla, niin siellähän alkoi tulla tapahtumaan tätä isoa rengastaktikointia jo aikana, mikä oli ehkä hieman yllättävää, eikä aiemmin nämä kuljettajat sellaista niin kuin korttia pelannut tuolla. Joo, siellä ei heitetty niin sanottua pata-ässää heti alussa sisään, ja pian tällaista taktikointia, niin kuin sanoikin, ja nyt katsotaan tässä Juspen taidon näitä. Tällä hetkellä ainoa Williamsin kuljettaja, joka on mukana. Katsotaan, millainen kakkossektorin aika sinne tulee. Sinne pitäisi vähän päälle 1 minuutin päästä, että pystyy hätyttelemään tuota top 5. Kyllä, Juspella on siellä se potentiaali olemassa ja katsotaan nyt, mihin se aika riittää. Mutta jotenkin näyttää, että on auto jotenkin vaikeasti ohjautuu noissa terävissä mutkissa. Et en tiedä, onko se joku setupissa sitten joku virhe, onko siellä sitten penkin alla kivi tai jotain, mutta joku juttu tuosta näyttää tietyllä tavalla puuttuvan, vaikka tällä hetkellä aika voi olla, ajasta voi tulla hyvä, ja kyllä Juspe tulee tykittämään tästä itselleen hyvän ajan, mutta riittääkö top 10, 1, 3, 7 vai 8, 11 ja 1, 3, 8, että kyllä siitä se jokin jäi nyt puuttumaan. Siitä jäi se viimeinen terävyys. Katsotaan, lähteekö Juspe vielä suoraan nopeelle, riittääkö Ersit? Ersit lähtee suoraan hakemaan nopeata aikaa tai vetääkö yhden välikierroksen ja sen jälkeen lähtee vielä tykittää, mutta se on kuitenkin riski kisaa silmällä pitää. Jos sitä lähdetään vielä hakemaan, niin ne mediumit on aika kuluneet siinä kisan alussa ja joutuu ottaa sen stopin vähän aikaisemmin, mutta kuitenkin jos taktiikka on medium hard, niin tämä voi olla
ehkä järkevä veto, jos pyrkii tuonne top 10. On siinä, jos sen top 10 haluaa, niin siinä, ja sillähän saa totta kai sen hämmennyksen aikaiseksi, että tarkoittaako siellä pakokauhun lailla muihin, mutta nyt vähän näyttää siltä, että ei kukaan tule sitä ässää käyttämään tässä kilpailussa, ja nyt Pekka Munkin sitten toteaa, että ei lähde enää yrittämään nopea aikaa, vaan keskeyttää session ihan sieltä Varikkofyrän kautta, samoin Anarkisti Sika. Katsotaan nyt sitten, Juspella näyttää punaista ratarajat ja kyllä nyt vaikealta näyttää, että ei taida ehtiä. Ja varsin vaikean näköinen Q2 on ollut Teleniuksen jälkeläisellä Fopalla ja aikaa Genghis Khanilla. Nyt alkaa paineen kasautua. Teleniuksen jälkeläinen jääkö ulos niin kuin Genghis Khan. Lewandowski. Olisi kyllä aikamoinen jymypaukki, jos nämä kaksi herrasmiettä jäisi ulos kolmoselta. Renkaat oli softit ja nyt tulee pitiltä ulos sitten Genghis Khan ja se haluaa päästä sinne taruhohtoiseen Q3, tietää sen paikkansa. Ja kyllä noilla softirenkaalla niin pitäisi onnistua Lewandowskilta aivan helpostikin. Joo, kyllä noilla softeilla pitäisi tuonne top 3 mennä heittämällä, että aika jo Genghis Khan aina vakuuttava näissä kevyen tankin ajoissa, jos näin voidaan sanoa, että aivan varmasti tuonne top 5 pitää syödä, sanotaan, että mä syön varpaan kynteni, jos ei pääse top 10. No ne ovat varmasti sitten, mielenkiintoinen illallinen on, mutta jollain sairaalla tavalla haluaisin nähdä, kun Lewandowski nyt tuosta ajaa seinään, kun ei pääse sinne top 10, mutta toivotaan nyt kuitenkin Genghis Khanin kannalta ainoastaan vain ja hyvää. On sympaattinen kaveri, ettei sitä niin kuin mihinkään pääse minun mielestä. Ei pääse mihinkään. Nyt näyttää siltä, että Fopalla on kyllä todella vaikeeta. Foppa on pitillä, eikä lähde enää varmasti, eikä kerkeäkään lähteä yrittämään. Fopan aikaa jo oli siinä. Q2 ja Alfa Romeo pihalla. Kyllä, se on todella kova reiska vielä tuolla taistelee mukana, mutta on siinä pieni riski nyt sitten, että hän tulee vielä ajan parannuksia. Lewandowskin aika nyt out läpillä, kun nähdään, kun hän pääsee sinne. Pääsee kohti sitä pääsuoraa, niin tässä aivan näillä näppäimillä on sen sillan kohdalla nyt ja lähestyy mutkaa 22. Täällä tällä hetkellä ja siinä muuten ajaa. Napataas kyytiin tuosta Juspe ekana ja sen jälkeen hypätään proffaan. Juspe tällä hetkellä kolmossektorilla ja proffa tulee kakkossektorilla ja kun nämä herrat on päässyt maaliin, niin hypätään Lewandowskin satulaan, niin saadaan hyvät setittää. Juspe on parantamassa aikaa yli 60 tällä hetkellä ja katsotaan nyt mihin se riittää. Lähtee ajamaan melko hyvää kierrosta nyt Juspe itselle alle ja katsotaan miten tuo 23 nopea mutka kyllä muuten alistaa tyylikkäästi ja Juspe tykittää hienon ajan joutsunkin eteen ja nyt sitten on toinenkin Alfa Romeo on putoamisuhan alla ja saa loppuun asti saa nyt sitten jännittää Race 96, että mihin riittää. Mitä tekee Matsa softirenkailla ja jääpä muuten vaisuksi aika ja ei edes parana, niin siellä virhe on tullut. Lähtee varmaan yrittämään toista kerrosta suoraan perästä. Mitä tekee proffa? Proffa tulee kolmossektorille hyvässä liususa tällä hetkellä. Katsotaan, pystyykö Red Bulli tunkeen molemmat kuljettajat Q3:lle. Remmi, kiitokset followksesta vaan teikäläisellekin ja tervetuloa seuraamaan Pinguliigaa semmoinen viihtyvintä esporttia. Katsotaan, mitä proffa tekee. Proffa parantaa 60 aikaansa, mutta jää 20 reiskan ajasta. Ja kyllä reiskallakin varmasti siellä hiki virtaa siellä ajohallarin sisällä, että miten nyt toi saadaan pidettyä tuo sija. Ja tuolla on muuten yllätysmies siellä 8, Juspeloa. Jotenkin on omituista, että tuo mies on ajanut noinkin kovan ajan, että millä tämä selittyy sun mielestä, Latte? On vähän tullut uskista. Iso mies, suuri sydän. Äitien päivä, ajaa varmasti äitillensä, niin kuin me kaikki. Tai siis niin kuin kaikki Pinguliigan kuljettajat, itse hän ei enää aja, mutta Juspela on tullut isolla sydämellä ja tuo sinne Racing Pointin näillä näkymin Q3:lle mukaan. Lewandowskilla punaista ja ajelee, kun riivattu täällä seiniä pitkin tällä hetkellä. Joo, ja siellä katsotaan, on saadaanko massaa 6-1 vielä molemmat Racing Pointit mukaan. Katsotaan, Matsa 6-1, aika on parantumassa, mutta siinä käy todella lähellä nyt sitten tunnelin mutka. Ja tuo on sellainen vaaran paikka, mitä me katsotaan, hyvät naiset herrat, tämän kilpailun aikana, että mikä he tulee. Nyt ohittaa siitä Lewandowskin oikeinkin turvallisesti. Steva oli mennyt siihen sivuun turvapaikkaan ja katsotaan, mihin menee. Aika hyvin leikkaa ja rohkeista välistä, että parantaa aikaansa, mutta ei riittävästi. Ja nyt jää Matsakin rannalle ruikuttumaan. Mitä tekee Komi Heinillä? Siirrytään katsomaan, että onko tällä miehellä vielä onko joku S-hihassa. Punaista näyttää. Joo, punaista näyttää ja kyllä nyt on Kominkin kortit on nyt on katsottu kokonaan.
Kylis ja Reima tulevat molemmat selviytymään kuin Q3 puolelle. Ja on kyllä jotenkin on outoa porukkaa, mitä ei ole tottunut näkymään tuolla top 10 puolella. On Juspea, on Joltsua. No Joltsu ehkä tietyllä tavalla on kuitenkin vakiokasvo, mutta Juspeloa, Kylis ja Reiska, niin tässä on aika hyvät alho, mikähän se on. Se on joku sana, on varmasti, mutta löytyy tuohon. Aihiot, just ne. Kiitos, tämän takia sä oot täällä olemassa. Aika isoja rahoja lähti liikkeelle Kyliksen ansiosta. Niin mikä lähti? No. En tiedä mikä lähti sieltä, mutta täytyy sanoa, että 15 tonnia kun tuossa Kyliksen puolesta löi, niin tällä hetkellä rahapussi kiittää. Pingukoinit raketoi ja tällä hetkellä osakearvokki on ihan hyvässä nousussa, että lyökää vetoa, ennustakaa, ottakaa niitä koineja sinne omalle tilille. Onpa vaikea pevi. Onpa vaikee. Muuan jääkiekkoili. On joo, muuan jääkiekkoili ja sanoi aikoinaan hattutempun jälkeen vielä, kun skriimasi vähän videopelejä, niin on kyllä. On melkoinen taikuri ja siellähän se näkyy top 10, Miku, Sika, Captain, Janime, Juspe, Joltsu, Pekkamon, Juspe, Loa, Kyliskuu ja Reiska 96. Ja sitten lähtee kuoli kolmonen, lähtee 10 sekunnin päästä liikkeelle ja kuka nyt sen paalupaikan ottaa, että onko kellään muulla mitään evästä tuohon Miikua vastaan? Tällä hetkellä kyllä näyttää, että Miiku taistelee ihan omassa sarjassa. Mun näyttäisi olevan hyvin sarjalaisia, että Miiku näyttää olevan siellä keskisarjan painoluokassa jo, ja tällä hetkellä heittelee näitä muuta kuin märkiä rättejä konsana. Siellä on sama kuin pistää sut ja Juspeloon samaan häkkiin 5 minuutiksi. Kyllä sulla tuli äitiä ikävä. Kyllä tulee äitiä ikävä, eikä tarvitse olla edes äitien päällä. Ja siellä Jessica kyselee, että missä mysteeripalkinto on ollut 2 viikkoa postissa pian. Aika jännä, että ei ole vielä ilmestynyt, koska tiedän, että se on postitettu mediatiimin toimesta, mutta kyllä he varmaan pitäisi kohta puoliin taapua paikalle, että pyritään pistämään kaikki tyylikkäästi palkinnot, jotka ansaitte te rakkaat katsojat, niin kotiin asti. Ja sieltä sitten ahneimmat lähtee, Ferrari, Joltsu. Lähtee sieltä, Kylis ehti vielä leikkaamaan eteen, taitaa olla Reiska 96, joka siellä on aivan ensimmäinen. Katsokaa, kun lähtee molemmat mersut, ja hienosti oikein niin kuin, melkeinpä jopa kolaroi tuossa keskenään, mutta peli sen antaa anteeksi, ja sieltä lähtee Reiska kärkikuljettajana liikkeelle, ja kova on työreimalla saada sitten itse tehdä tuonne top 3, mutta onko se realistinen tavoite? Intia on realistinen, ehkä vähän optimistinen. Näkisin Reiskan paikan kuitenkin tällä hetkellä. Tällä ajolla tuo sijoilla 7, 8, 9. Kyllä sinne ei joku muu jää. Mutta katsotaan. Kuka? Sen näyttää. Aika näyttää. Onko se sitten, että ei... Jotenkin on vaikea kuvitella, että se olisi joku muu kuin tuota kolmikosta Pekkamon Kylis Juspe Loa, niin se olisi ehkä se oma veikkaus, mutta kaikilla nämä kuljettajilla on potentiaalia ja erot ei ollut kuitenkaan ihan mahdottoman isoja, niin tässä voi tapahtua vielä aika paljon asioita ja kyllä Singaporen rata, niin kyllä se on helppo lähteä siitä ykkösruudusta, koska ykkösmutka tunnetusti on se hot zone ja vaarallinen paikka, niin ykkösmies on tavallaan aika paljon turvassa. Ykkösmies on turvassa ja nytten tuli aika mielenkiintoinen äänestys. Miiku 93 vastaa Janime 93. Pitäisikö sitä pistää taas molemmia näin Pingoliiga Twitchin rikkaimpana veikkaajana osakesalla kuin kantajana? Ei muuta, paljon pistetään. Sano joku summa. 30 000 pistä jommalla kun 30 000. Itsekin pistä jotain tuosta, kun saa vaan toimimaan mokomaan laitteen. Jos tällaiseksi niin menee, niin pistetään. 31 000 Miiku 93. Miiku 93 ottaa tää. Toivottavasti kuulette. Kyllä, ja olin laittamassa 40 tonnia ja tuli ilmoitus, että mun pingukoinit ei riitä. Aika, on tää julma, en tiedä paljon mulla niitä on, mutta koetaan 20 kiloa. No 20 kiloa multa löytyy, niin laitetaan meikäläni 20 kiloa Miikun suuntaan, että kyllä mulla on luotto tuohon mieheen, että hän ottaa tänään iso pisteet ja ultrat varmasti siellä huutaa ja raivoa ja vaatii selostaan päätä vadille tuon touhun jälkeen. Reiska ottaa itselleen sitten hylätyn ajan ja sinne menee ensimmäinen yritys, menee Kankkolan kaivaan. Joo, ja mitä? Miiku vetää seinä. Onko kyllä kuunnellut lähetystä? Ja Miiku, rellun ultrat on vetänyt. Siellä on vedetty jonkinnäköistä, on kyllä piikkimattoa heitetty nopeasti. Ja kyllä,
Kyllä nyt sitten, niin sinne menee selostaja Pingu Liikapennas, että on tää draaman kaari, ja Miiku tulee lähteen sieltä 10, että ei teidän tällaista voi käsikirjoittaa taaskaan, on tää, ja siellä on 90 tonnia laitettu yhteensä kiinni Miikuun, ja on tää hienoa draaman kaarta, ja Nyt olisi sankariviittaa tarjolla, että kuka sieltä ottaa. Kuka ottaa sen Tarun Houhtasen ykkössijan Singaporeen ja pääsee lähtemään sillä, niin on kyllä mielenkiintoinen tapahtuma. Tulee tästä vielä. Ai että, mikä sunnuntai tiedossa. Kyllä, nyt Miiku kävi kalliiksi. Kyllä kyynel vierähti poskelle, kun näki, että Miiku paino seinään. En tiedä, onko Rellun ultrilla tässä jotain pelissä vai onko siellä muu pinguliikakoin pohatta laittanut vähän salkkua liikkeelle, vai mitä on käynyt, mutta katsotaan, mihin Janime tässä sitten pystyy. Pystyykö klaaraan itsensä kärkisiä? 1.35, 3.13, ja se on muuten sitten koko aikaa ja nopein aika tähän mennessä. Ja Joltsu yrittää vastata huutoon, ei jää paljon. Ja Mr. Whisky, boom shakalakka, 1.35, 2.38, on tullut isolla hauiksella sitten tähän kilpailuun. Ja katsotaan, mihin pystyy sitten Sika, tuo Pekkonen hajuinen sankari, ei juuri mihinkään, siellä 4, 1.35, 7.46. Sitten Juspeloa viidenneksi, kyllä täällä nyt tapahtuu isoja juttuja, että PK-kätti on ottamassa nyt aika monta pommia itselleen. Huhhuh. Pekkamon, mihin pystyy? Heijaa, Mr. Rila Aijopoli siellä kärjessä, ja Miltsukin yrittänyt tykittää enemmän panosta, ja Miiku painanut itseänsä seinään. Ikävä kuulla, että täällä on muitakin, jotka on laittanut rahansa likoon Miikun puolesta, että kyllä odotan tältä herralta selityksiä. Tää tuntuu vaan, tältä varmaan tuntuu. Se Jenkeissä 1920-luvun lamalla, kun vähän osakkeet vähän romahti, siellä on pörssikurssi. Tältä varmaan siellä tuntui ihmistä, että voitte samaistua siihen. Pekkamon ottaa tähän viidennelle sijalle, ajalla 1.36.454. Nyt siellä on Kylis ja Reima molemmat vielä pitillä tällä hetkellä, niin he ei ole aikaa saanut. Ja Miiko tulee tosiaan tuolta putoamaan, että ei jää Kylis. En olisikin arvon, että tuo Miiko tuolla, niin hän olisi se viimeinen sankari. Kyllä tuli jotenkin niin kovin puskista erittäin itselle. Tuli kyllä, vieläkin syke aika korkealla, että huhhuh. Mutta niin kuin tässä ounasteli, niin ei reiska ainakaan kymmenes ole. Enkö ole näin sanonut? Taisit sanoa, mutta sanoit myöskin, että ei ole myöskään kärjessä, ja katsotaan mihin sitten. Siellä on uusi äänestys. Massit peli. Nyt otetaan massit takaisin. PK-kapteeni vastaa Janime. Kyllä se on, PK-kapteeni on näyttänyt niitä hauista, pitää luottaa siihen. Totta kai kaikki fanit saa tehdä omat päätöksensä, mutta itse luotan PK-kapteeniin. Pistetään tonnilla sen verran, että ainakin olevan tuota paalua, että 10 tonnia kanava pistettä. Kaikki meni pinguliigarahat, ja on kyllä surullinen päivä selostamalle, mutta nyt sitten Kylis ja Reiska, mikä on heidän tarina tänään, että onnistuuko se setti heiltä sillä heidän toimivalla tavalla, ja varmasti siellä foppa puuttuu tuolta top 10, niin kyllä varmasti tarvii apua nyt. Apua Alfa Romeo tuota Reiskan vaikeammalta jaksolta, että nyt niitä onnistumisia pitää alkaa tulemaan, ja kyllä kohta päästään nopealle kierrokselle. Kyllä tuo Outlapin tekeminen, niin on se varmaa. Nyt on varmasti kumit lämpöisenä, ja on mukava lähteä rallattelemaan tuohon ykkössektorilla, ja katsotaan, siitä lähtee. Siitä lähtee, niin kuin se kuuluisa NATO-ohjus, ja katsotaan, mitenhän klaaraa ton ykkösmutkan kyllä oikein tyylikkäästi, ja nyt on nälkäinen reiska löydetty, Charizard, kun aikoinaan taisit lanseerata tämän miehen nimeksi, niin tämä Pokemon tässä näin lähtee sitten hakemaan, ja sitten tulee kyllä amatöörimäinen virhe, ja nyt on kiirus, riittääkö paukut ja pensat vielä yhteen kierrokseen. Varikollekaan ei oikein voi mennä, nyt on reiska ongelmissa, mutta katsotaan mitä pystyy tekemään sitten nämä muut herrat täällä näin, ja aika jännä, että kukaan ei lähde yrittämään mitään, kaikki on pitillä, pois lukee Janime, joka lähtee yrittämään tuolla haastoa vielä uudestaan, että outoa, että kuljettajat tyytyvät noihin aikoihin tällä hetkellä noinkin pahasti. Siellä varmaan odotellaan, niin kuin formuloissa konsana, että rata on lämmin ja sinne lähdetään aivan viimeisillä sekunneilla tykittää sitä kovaa aikaa, että lauantaina aikoissahan nämä kiardoi sinne viimeiselle nopeille kierrokselle näin kerennyt. Ei kerennyt enää ollenkaan, ja katsotaan nyt sitten. Kylis lähtee yrittämään kohtaista, kun pääsee. Se on hieno seurattua, kun mies ailee vaan menemään. Tosiaan Kylis tulokas kuljettaa tällä kalla Pingu Liigassa, ja on nyt saanut alun vaikeuksien jälkeen. Niin
on koko ajan kasvanut siihen rooliin, mitä Renault häneltä odottaa. Kyllä se on ollut kyllä. Potentiaali herrasta löytyy ja tänään lähti spekuloimaan, että saako enää jatkopahvia Janimen tallikaverina. Että nyt on alkamassa näyttää näyttöjä, että Janime voisi olla ihan tyytyväinenkin Kyliksen valinta. Voi olla, että on tyytyväinen sitten siihen Kyliksen valintaan, että löydettiin jo halvalla hyvä kaveri. Kyliksen valinta. Eikö kuulosta ihan joltain lähiökaupalta? Kuulostaa kyllä. Kyliksen valinta. Kyliksen valinta. Siinä, lauantai-makkara. €99. Tule sinäkin Kyliksen valintaan. Padapampam. Tulipa surullinen runkokenttä sieltä, katsotaan mihin, onko surullinen rumpukompo tällä miehellä täällä Kyliksellä. Lähtee sitten yrittämään sitä nopeaa kierrosta näillä softirenkailla, millä kaikki muutkin totta kai kuoli kolmosen aikana. Kuoli kakkonenhan määritti ne renkaat, millä lähtee liikkeelle kilpailuun. Mediumit oli suurimmalla osalla. DRS toimi oikein hyvin ja näytti muuten siltä, että Kylikseltä ottiko, ei ottanut vielä hylkyaikaa, oli katsoin väärin. Katsotaan, miten nyt, minkälaisen ajan nyt pystyy sitten taikomaan tämä mies. Ja kentällä alkaa olemaan muuten sitten pikkuhiljaa ruuhkaa, että siinä on niitä muita autoja tullut. Kyliksen edessä ei kuitenkaan näytä lähimmällä olevan ketään, eli saa kyllä turvassa ajaa puhtaassa ilmassa ilmahäiriötekijöitä sen oman aikansa. Ja tämä voi olla myöskin se onni, että nyt kun tuo rata tuosta ruuhkautuu, niin ne ajat ei enää parannekaan ihan niin helposti. Joo, nyt on kyllä mielenkiintoista nähdä, että miten Kylis tähän klaaraa, että kuoli ykkösellä, taisi tykittää tonne alle 1.37, että katsotaan, pistikö kaikki paukut sinne ja onko Kyliksen valinnassa oikeasti niin hyvät tarjoukset, kun puhutaan. Niin, katsotaan, onko Kyliksen valinnassa nyt sitten kahvipaketitarjouksessa vai onko vaan se pelkkä fake news, niin kuin joku entinen presidenttikin sanoi aikoinaan tuolla Amerikan maalla, mutta katsotaan nyt sitten Kyliksen ajotaidot, onko ne valintakaupasta haetut vai mikä vai onko Stockmannilta, en tiedä. Katsotaan, mihin pystyy tämä mies, kun seta silloin oli tullaan mutkaan 21 ja sitten viimeinen shikaani ennen viimeistä kahta mutkaa. Hyvin handlaa ja on muuten, nyt on parantamassa aika, mutta ei se kyllä tuonne top 5:een ei vaan riitä, kyllä se piippuun nyt jää hieman. Ei, top 5 riittänyt, 1.37, 6 on kuitenkin mielestäni Kylikselle oikeinkin hyvä tulos. On oikein hyvä tulos, mutta nyt siellä tulee kuljettaja, rata todella lämmin, niin nyt tullaan näkemään varmaan, mikä on esimerkiksi Juspeloan vastaus. Tällä hetkellä kakkossektorilla tykittää ihan kohtalaista kyytiä, mutta tuosta pitäisi vähän vielä pystyä nipistämään, että pystyy Kyliksen haastamaan. Katsotaan miten tapahtuu tuo Juuspelova haasto. Kyllä tuo Miiku edelleen on pommi, että hän tosiaan keskeytti tuossa aiemmin. Ja jos lähtee auto alta nyt sitten Juuspelovalta. Olipa hurjan näköistä, mutta kyllä kokenut iso kuljettaja otti vielä auto haltuun. Takaisin sinne omaa povitaskuunsa, että ei minnekään lähde. Purppuraa näyttää yhtä ykkösektorin jos tulossa, mutta hieman jaksan epäillä sitä. Sitä kuitenkin kaikki kunnia tälle Racing Point-kuljettajalle ja katsotaan nyt, kun tullaan sitten sektori kolmosen päälle jo ja lähdetään siltaa ja päästään ne sillan alle nyt ja tämä on se vaarainen mutka ja aika läheltä kävi nyt siellä sisäpuolen seinää. Hyvin käskäys Iavon seinän polle nuolemassa siellä ja katsotaan nyt sitten jääkö piippuun noin törmäysten takia ja perä heittää nyt sitten aivan koko ajan tuolla miehellä. Aika ei kyllä hirveästi paranemaan tule. Kyllä he puoli sekuntia parantaa, mutta ei riittävästi. Ai, Reiskalla taas punaista. Kyllä siellä on tänään nyt, kyllä on tallivaikeukset näkyvissä molemmilla kuljettajilla. Joo, kyllä. Se Reiska jää sijalle sitten. Onko peräti 9 vai 10? Katsotaan, miten peli tuomitsee, kun ei ole aikaa Reiskakaan saanut. Toisaalta selvisi pidemmälle ja PK-captain näyttäisi tällä hetkellä ottavan paalupaikan. Sillä Janimekin on sitten keskeyttänyt ja jättänyt leikin kesken. Tietää, että ei aika tule parantumaan. Juspe ajaa vielä omaa nopeaa kierrosta ja koittaa vielä saada itseään taisteltua sinne top 7 vielä hieman ylöspäin. Ja voi pieni chanssi voi siinä olla, mutta 1.36, sillä sen ajan pitää alkaa ja nyt alkaa olemaan liian kaukana. Että ei varmasti, ei vai pystyykö sittenkin tämä taikuri taikomaan? Kyllä pystyy ja sitten ottaa itselleen sijaan 5 juuri siihen joutsun taakse. Ja Pekka Mon on vielä kierroksella. Katsotaan, mitä tekee Pekka. Jumankekka Pekka. Ja punaista Jumankekka Pekka ja punaista näyttää. Juuspeloako siellä viimeisenä kakkossektorin lopussa tällä hetkellä klaaraa, mutta 7 sekuntia. Juuspeloa jäädyttelee, että tässä on järjestys. Täytyy sanoa, että tulee erittäin mielenkiintoinen ensimmäinen kierros.
valta lähtee PK-captain Mr. Reliable, seuraavana anarkistisika, Janime 93, Joltsu, Mr. Törkytorstai, miten tulee ekaan mutkaan, Juspe, Serenan lemmikki, Pekkamon, ei varmaan tarvi mitään sanoja tässä enää, 7, Renaultin oma, Kyliksen valinta, Lähiökauppa, lauantain makkara 1-9, Juspeloa, Racing Point. Kyllä, ja niin kuin 9, varmaan nähdään, niin siellä on Janimella ja anarkisti siellä sama aika. Onko sama aika? On. Näyttäisi olevana täsmälleen sama muuten aika, ja on, tiedätkö, on. No kerro vaan. Tiedättekös 3-1-3, kenen rekkäri? Kyllä, kaikki, jotka yhtään on lapsuudessaan hyviä sarjakuvia lukenut, niin tietää kuka on. Ja kyllä se niin vaan on, että Miiku saa lähteä sieltä 9 vaikka kolareen, koska Reimaista aikaa ollenkaan. Anteeksi, Reissi, jos joku ei sanonut aikaa ollenkaan itselleen, on. On kyllä aika julma maailma nyt sitten Reiskalle, ja kyllä jää Miiku saa hieman pienimuotoisen vapaudut vankilasta kortin tuon kautta. Aika laito, ja niin kuin tuo chatissakin huudella, onko siellä edelleen huijauskodesta vielä boostia jäljellä, niin tällä hetkellä näyttää siltä, että on. Anarkisti Sika käyttää jotain alalahkon koodeja tällä hetkellä, ja kisasta toiseen pystyy jotenkin Codemastersia huijaamaan, jos voidaan sanoa näin. Kyllä, en tiedä, onko sitten haettu Kyliksen valinnasta ne huijauskoodit. Sieltä kaupasta voi löytyä vaikka ja mitä. Pikkuhiljaa, kello lähestyy 100 ja päästään nauttimaan nyt sitten kilpailusta. Katsotaan kuka täällä on tällä radalla, ja kyllä vähän hirvittää, että kuka pääsee maaliin asti ja kuka ei. Mä en tiedä, kyllä mulla pienet ehkä Kai Kunnas vipat tosta apina vaan tämän hetkestä äänitilanteesta tulee mieleen. Niin, Kai Kunnasmainen selostaja on tää surullista, mutta toivottavasti rakkaat katsojat jaksatte vielä kuunnella minun ääntäni. Vielä kilpailun verran yritän ensi viikon lopuksi sitten öljytä tuon kurkkuun, niin ne on sitten taas samettisempaa ääntä. Toki jotkuthan se tasoittaa tästä tykätään, mutta ehkä on kivempi, että puhun normaalilla äänellä, enkä koe murrosikää tässä uudestaan tämän kilpailun aikana. Toki se tulee varmaan silti tapahtumaan, vai mitä sanot, Late? Kyllä se varmaan voi tulla, mutta pidetään peukut, että ääni kestää lähetyksen loppuun asti ja pääset voitelemaan niitä sitten ensi kisaa varten. Kyllä, ne voidellaan kyllä varmasti hyvillä aineilla sitten ensi viikon aikana. Ja ensi viikonkin kilpailu on kyllä tässä niin kuin vesikiellä ottaa. Formation Labille lähdetään ja ihmettelemään 30 kierrosta päästään tykittämään tämä Singaporea. Ja on kyllä panikki, voisin laittaa omaa mielipidettä chatin puolelle sinne vaan. Omaa mielipidettä, kuinka monta kuljettajaa pääsee maaliin asti, ja katsotaan sitten, jos joku osuu täsmälleen oikein, että on joku aivan älytön meemikilpailu tästä tulee. Kyllä ne on sana hauskaa, että jos tietyllä tavalla, että koko ajan vittu tapahtuu jotain. Kyllä, ja nyt muistutellaan, niin kuin siellä meidän oma manageri Jersku P muistuttelee, hashtag Pekkamoni, olette arvonnassa mukana. Legendaariset viimeiset Pekkamon bokserit odottaa omistajaansa tällä hetkellä Pinguliigan varastossa. Jos Pekkamon on top 10 ja olet kirjoittanut hashtag Pekkamon, olet mukana arvonnassa näiden legendaaristen bokserien. Ja muistakaa vielä, Pingu Niilo, pääseekö molemmat reisinpotkuottajat maaliin, ja teillä on aikaa, jota aikaa vastata, mutta ollaan reiluja ennen lähtöä, niin vastaus kun täällä, niin hyväksytään vielä. Sitten laittakaa sinne arvausta, pääseekö molemmat maaliin. Ja pistetään itse, että tänään pääsee 10 maaliin. Se on oma veikkaus, pistetään, että sä tekin puolelle sinne laulamaan vaan noin. Niin voidaan sitten ihmetellä, että miten se selostaja taas tiesi, että on se vaan taitava. Ja kyllä tässä pitkä kilpailu on varmasti tulossa. 30 kierrosta on se kyllä hurja määrä. On hurja määrä. Täys fokus joka kierroksella, että missään mutkassa ei saa kyllä keskittyminen herpaantua hetkeksikään, että katsotaan kukaan eka keskeyttää. Itse heittäisin Vetripe. Vetripe on ulkona ekan kierroksen aikana. Vetripe on ulkona. Itse kyllä väitän, että tänään on Törkytorstai. Mr. Törkytorstai tulee nälkäisenä ykkösmutkaa, haluaa voittaa niitä tärkeitä sijoja itselleen, niin Siellä kyllä kostautuu, ja katsokaapa vain, siellä on ollut Kylis, on saanut 5 lähtöisiä lähtörangaistukset, että hän putoaa sen top 10 ulkopuolen loppupeleiltä, ja proffa, 666 kuin Varkain, niin ottaa itselleen sitten 10 sitä kautta haltuun. Juuspa lähtee sieltä 5, on sekin, on melkoinen pommi. On pommi, ja Williams voi olla tyytyväinen sitten toisen suojattinsa suoritukset. Talon miehellä jäi vähän laihaksi, että ei tainnut aikaa jo ajaa, kun 0,5 minuuttia ja auto oli seinässä, vai
mistä diskaas johtuu, että saadaan varmasti myöhemmin materiaalia Instagramiin tai TikTokiin. Siellä tuli erittäin mielenkiintoinen katsoja kysymys, että onko totta, että selostajan ääni on kähenä Hersin kanssa viety yön takia. En kommentoi millään tavalla tuollaisia kohuväitteitä, että minä kommentoin ne sitten tuonne Seiskalehden puolelle, jos sieltä joku ymmärtää soitella, mutta en todellakaan kommentoi tällaisia asioita. Nyt puhuu apina vaan, en sano mitään. Mutta kohta pääsen sanomaan, sillä kilpailu on pääsemässä alkuun ja sieltä viimeinen autokin sitten saadaan paikalle pikkuhiljaa ihmettelemään omaan ruutuunsa. Sieltä teleporttaa nätisti muuten keskelle omalle paikalle ja erikoiseen paikkaan oli jättänyt itseensä. Aika komeen taskuparkin teki. Joo, että kyllä siellä hieman klitsailee, mutta nyt lähtee kohta taas Singapore, Ping League, this is it. Ja valot sammuu, olipa nopeat valot ja katsotaan, kun saa parhaan lähdön. Yksi racing pointissa näyttää ottavan erittäin mainion lähdön. Nyt tulee heti tiukka ykkösmutka ja nyt voi mitä tahansa sattua. Kapea mutka ja siellä jää Komihenla aivan poikittain. Ja siellä poikittain. Kuljettaa törmäilee ja tämä on kyllä nyt meemikilpailua parhaimmillaan. Setkaar ei kuitenkaan tule, mutta nyt ottaa useampi auto ottaa pahoja vaurioita. Siellä taistelee samaan aikaan Proffa ja Janime on menettänyt monta sijaa ja Joltsu on noussut kilpailun johtoon. Ja katsokaapa vain siellä sitten taas rymisee. On tämä melkoista meininkiä tällä hetkellä tuolla DRS-alueella, vaikka ei ole siivet vielä auki. Seuraavaan mutkaan tullaan ja kyllä on kova alku ja Pekkamon on kärsinyt myöskin sijapudotuksia ja Janime saa nyt kyllä vaikea ilta äälle tulossa. Ainakin näin näppäilyä siellä samaan aikaan sitten Komi Hennekin törmäilee jälleen kerran jotain vastaan, mutta Komi on noussut siellä 6. Vahva aloitus Komilta. Heijaa, mikä startti. Tämä näytti enemmän romurallilta kuin formulalta kyllä omaan silmään, että 4 autoa rintarillä. Siellä käy pahasti nytkin, tekevi matsa seinän puolella ja onnistuu jotenkin pitämään autossa vielä ehjänä. Kyllä nyt siellä kyllä kohta jollekin sattuu vielä jotain pahasti. En tiedä mitä noin kuljettajat on tehnyt, vaan onko siellä vaan kilpailun. Kilpailun vietti on nyt niin kova, että ajetaan aivan joka sentistä kilpaa täysiä. Ja Foppa noussut 5. Reiska 3. Juspe on 2. On tää kyllä käsittämätön Foppalta nyt tällä hetkellä. Foppalta 9 sijaa autuksesta ylöspäin. On kyllä uskomatonta meininkiä täällä. Katsotaan nyt vielä, että klitsaako meidän tuttu ja turvallinen tuo telemetriota tuolla vasemmalla, niin katsotaan vielä, mutta on kyllä isoja juttuja tapahtuu täällä ja Joltsu on ottamassa nyt sitten matkaa kohti voittoa. Miiku on myöskin punnut sijoja ja PK-captain paalu paikalta sijalle 13. Pahasti törmää nyt sitten. Törmää Racing Pointti seinään ja katsokaa, kun ei ole siipeä ollenkaan, niin joutuu varikolle menemään. Ja kyllä matsan kilpailu nyt sai kyllä kovan kolauksen, sai matsa suoraan sieltä pusun seinältä ja game over. Totta kai Singaporeen mitä tahansa voi tapahtua, kun 3 kierrosta ollaan jo painettu menemään. Ja ihmettelen kovasti, että ei ole safety caria ollenkaan tullut vielä näistä tilanteista. Katsokaapa vain, kun siellä sitten ajaa Miiku ja Anerksisika ajaa todella tiukasti rintarinnan. Mersun kuljettajat kamppailee keskenään, katsotaan, tuleeko sitten siellä kontaktia tai ohitusta. Kumpi lähtee yrittämään, onko tallimäärässä tulossa, että Miiku ykköskuljettaja ottaa sen ohituspaikan ja pääsee haasteeseen niitä nopeampia kuljettajia. Samaan aikaan PK-captain on pudonnut paalupaikalta 11, eli on joutunut kärsimään jopa kohtuuttomasti tämän kilpailun aikana. Ja katsokaapa, nyt lähtee sitten PK-captain haastamaan Anerksisikaa ja katsotaan, miten pääsee. Ei vielä pääse yrittämään kunnolla, mutta hieman jää. Hieman jää, siitä pieni terävyys. PK-captain ehkä vähän varovainen ton ekan kierroksen myllerryksen jälkeen ja haluaa nyt pitää siivet ehjänä ja lähtee ajan ehjää kilpailua loppuun asti. Ehjät siivet loppuun asti ja nyt kyllä ne siipien hinta, ne ei ole niinku Tepoilin siivet, ne on kalliimpia siipiä mitä näissä autoissa on, ettei niitä nyt loputtomasti löydy miltään tallilta, tai varmasti löytyy tässä virtuaalimaailmassa, mutta se maksaa sitä kallista aikaa, ja sitä ei ole näillä yhdelläkään herrella tällä hetkellä, joka ajaa, niin ei ole antaa ylimääräistä. Katsotaan mitä tapahtuu, kun siellä just peloa, hyvät näistä herrat, tuo iso sydäminen mies äitien päivänä äidin kunniaksi painaa nyt sitten sitä kovaa sijoitusta sinne Racing Pointille ja Foppa hengittää niskaa ja haluaa päästä ohi. Mutta mitä vastaa Juspeloa? Katsotaan, ykkösmutkaan tullaan, lähtee Foppa haastamaan, luovuttaa kuitenkin, ei näe rakua, tekee tilaa ja saa muuten aika huonon ulostulon tuolla ohitusyrityksellä itselleen ja Juspeloa saa vähän happea. Mutta mielenkiintoista tekee, että Juspeloa taistelee siinä kuitenkin softin renkailla ja Foppa roikkuu aika mukavasti noilla hardeilla tuossa mukana, että kyllä, ja tää kaikki nyt sataa sitten. Ja nyt lähtee Foppa. Ei voi enää mitään, ei voi Juspeloa tulla mitään, ja katsotaan nyt sitten, kuka on siellä seuraava Papan kohde, ja
Poppa on nyt siinä mielessä onnellisessa asemassa, että ainoana kilpailijana tällä hetkellä tuolla kärjessä, jolla on noin hardin renkaat. Siellä on 3 mediumia edessä, 1 softi takana, sen jälkeen taas 2 mediumia. Se on nyt Fopan etu niin kauan, kun se safety kaari ei pamahda tähän. Mutta se safety kaarin uhka, se on joka hetki, se on täällä mahdollinen. Ja saattaa saa kameramieliset olla sitten, osaa olla kovana, että saadaan ne talteen ne mahdolliset kolarit ja mistä safety kaari tulee, mutta puhtaana on nyt kysynyt tuon alun katastrofistartin jälkeen. Aika hyvä juna tuo Janime hiilostaa koneistokeskus Outa, McLarenin ainoita kuljettajaa tällä hetkellä kyllä todella tiukasti. Janime hakee sitä ohituspaikkaa jokaisesta, mutta Komi peippailee kyllä todella hyvin ja muutama tosi hyvä ulostulo. Katsotaan, pystyykö Janime 93 klaaraamaan tästä sijan vielä. Kyllä Janime lähtee varmasti nyt yrittämään nälkäisenä. Siellä Ultrat on huutanut kyllä taas äänensä käheisiin, niin kuin selostajalla konsana, ja he vaatii sitä pisteitä nyt tuolta Janimelta. Nyt olisi paikka ottaa se voitto, kun iso paha hersi ei ole paikalla. Nyt se on niin kuin helpompaa kuin koskaan, mutta vaikealta näyttää. Kisa on toki nuori, kisa on nuori, pitää muistaa se, mutta nyt pitäisi saada Komi Hennä kiinni, ja anime tarvii lisää vauhtia, mutta mistä sitä saa, en tiedä. Juna kulkee, laulokaari Tapio aikoinaan, ja Komi Hennä lähtee yrittämään ohitusta, rikkoo junan siitä, ja kyllä saa napattua tyylikkäästi Juuspelovalta sijaan. Kyllä Juuspelo on noin renkaat, ne on kulunut tällä hetkellä, aivan vaikeuksissa on nyt tämä mies, ja Juuspelo on nyt se kuljettaja, mitä me seurataan aivan taatusti, koska noin renkaat voi mahdollistaa myöskin se, että Juuspelo voi olla seinässä, mikäli ei kohta mene varikolle. Juuspelo yrittää vielä hieman tööttää nyt sitten Janimea siitä vielä, mutta ei noi softit nyt ei vaarita mihinkään. Ne on pakko olla erittäin kuluneet noi softin renkaat. Se oli nyt virhevalinta Juuspelovalta. Siitä maksetaan hinta. Nyt maksetaan kovaa hinta, että Racing Pointin ohi tullaan heittämällä joka tilanteessa. Että katsotaan kuinka alas Juuspeloa tässä tippuu ennen kuin menee varikolle. Seuraavaksi aika yön Genghis Khan Stefan Dovski lähtee sieltä hiilostaan, mutta Joltsu, Mister Törky Torskai. Kohta 6 sekunnin ero Williamsin Juuspeen. On kyllä kova vauhti. Ja katsotaan, siellä on muuten reiskausi 6 yrittämässä nyt ohitusta tällä hetkellä erittäin todennäköisesti Juuspeen suuntaan. Käydään katsomaan, mitä tapahtuu. Alfa Romeo Singaporessa. Kyllä pojat on tullut isolla hauiksella ja haluaa näyttää, että kyllä Alfa Romeota pesee ja nyt tekee reiska hieman pienen virheen, mutta ei pääse Foppa kuittaamaan siitä tallikaverilta asiaa. Ja kyllä Juspella on nyt kyllä täysipäivätyö. Täysipäivätyö pitää nuo 2 Alfa Romeota, nuo viininpunaiset italianot takana. Ei ole helppo, helppo kierrokset tulossa nyt sitten Juspelle ollenkaan. Joo, todella on todella mielenkiintoista taistoa. Todella kova suoritus molemmilta Alfa Romeon kuljettajilta. Aika ajoissa näytti niin vaikealta. Ja nyt ottaa postimies kiitoksista followauksesta. Tervetuloa seuraavaan Pinguliigaan. Suomen viihdyttämätä esporttia. Hyvät näistä terät tänään meitä viihdyttää. Kyllä nuo kuljettajat oikein pahasti. Tuossa törmäs Foppa seinään äsken, mutta nähtävästi kyllä siivestä puuttuu palanen, niin kuin näette oikean puolen siivestä. Se ohjautuvuus, se on nyt sitten heikko. Se on heikko tuolla. Se on Fopan autossa erittäin heikko ja se voi kostautua, mutta vielä pysyy kaikki radalla. Kukaan ei ole vielä keskeyttänyt. Kyllä. Jos me ottaa nyt sen piti, jota tuossa hetken aikaa joutunut irvistelemään, että saa ne softirenkaat pois. Kyllä, ja kiitokset vaan Veeti Salmeen 21 followauksen ja tervetuloa seuraavaan Pinguliigaan. Suomen viihdyttämätä e-sporttia ja kyllä kohta nyt on tunne. Katsokaa tuota lössiä edessä, siinä on PK-captain Miiku ja siellä tulee ohitusyritys Miikulta ja onpa muuten tyylikäs tuohon mutkaan. Katsokaapa vaan ja nyt sitten kiilaa PK-captain pahasti sitten Onaksikaan ja Sika selviää kuin ihmeen kaupalla tuosta PK-captainin kiilauksesta. En tiedä menikö PK-lukkoon, kun Miiku tuli yllättäen ohi. Katsotaan nyt sitten, mihin pystyy vastaamaan Sika. Kyllä yrittää kovaa. Kaikilla mediumirenkaat ja nyt on Miiku ottanut aikasakkoa. Ja katsokaapa vain, PK-captain lähtee yrittämään ja kontakti tulee nyt siellä pahasti. Ja kyllä nyt liitää Miikulta lentää siipi ja Miikun vaikeudet jatkuu tässä Singaporeossa kilpailussa. Sika lähtee yrittämään ohitusta ja kyllä Sika tulee muuten nälkäisesti hakee peräti tuplaa. Ja katsokaapa vain, nyt käy huonosti. Ei vielä törmää, on pahemmin. On tää uskomatonta kilpailua nyt sieltä sekä PK-captainiltä. Ja nyt sinne on tullut Jumankekka Pekka on tullut perään ja kyllä tässä on melkoinen mikä on, en tiedä. Rytmiryhmä on kyllä tässä nyt sitten ja voi tapahtua ihan mitä vaan seuraavien kierrosten aikana. Että minä ajattelin, että minä otan tänään vähän helpompaa tämän ääneni kanssa, mutta huomenna sitten puhutaan ollenkaan. Suomen piirryttävintä ja käheintä e-sportia. On käheitä. Sanooko enää kukaan, että on joku asia käheää? En tiedä. Minun ääneni on, mutta ei se mitään. En haittaa sen menoa. Katsotaan, mihin vastaa nyt sitten. On muuten PK-captain varikolle. Eli joutuu ottamaan varikkopysähdyksen nyt sitten ja harrit alle.
on kyllä vaikeuksissa, jos meinaa päästä sitten tuo loppuun asti. Janime metsästää edelleen komin päänahkaa. Katsotaan, se paikka tulee varmasti jossain vaiheessa, mutta milloin. Ja Foppa pitää kyllä komia takanaan niin paljon kuin vain pystyy ja lähtee tuosta autosta hardin renkailla. On vaikeuksissa nyt sitten seuraavien kerrosten ajat, mutta jos näistä vaikeista ajoista selviää, niin Gloriahan mammona on tulossa nyt sitten noilla hardeilla. Se on se pitkän juoksun peli, mihin Foppan pitää tähdätä. Joo, Foppa on siinä nyt aikamoinen tulppa, että Fopallahan on siipi irti ja yrittää siinä nyt pitää Komi Heinilää ja Janimea mahdollisimman pitkään takana, että Reiskate pääsee karkuun, että Foppa tuossa peippailee tällä hetkellä todella taidokkaasti ja pystyy pitämään Komi Heinilää ja Janimea, että tässä muutaman kerran ollaan nyt nähty, että molemmat joutuu tehdä vähän jarrutukset liian aikaisin, kun Foppa tuossa peippailee tuolla rikkinäisellä siivellä. Kyllä, se peippailee siinä nyt sitten varmasti on tullut jonkinnäköinen päätös siellä Alfa Romeon pojilla, että nyt niin kuin sanoin, että Foppa pelaa aikaa, ostaa sitä kallisarvosta aikaa niin paljon kuin vaan pystyy noilla renkaalla, että saisi väliä kiinni tuo Reiska. Ja kyllä nyt sitten yli 7, äsken kävi jo 7 sekunnissa, mutta 6,5 sekuntia ero just pelaa Joutsuun. Joutsu tuli kyllä kuin varkain tähän kilpailuun ja on kyllä nyt ansainnut, että niin kuin aiemmin sanottiin, ajajokosta 10 lasissa, joka aivan uskomaton meininki, tai sitten hän on seinässä ja tänään näköjään Joutsulla ainakin toistaiseksi vielä 110 päivä. Tänään on Joutsulla 110 päivä, että jos pystyy pitämään fokuksen ja tuomaan Ferrarille tänään voiton, kun Hersi Persi on poissa, niin on kyllä hurja teko, että on hurja, katsotaan pystyykö Joutsu pitämään fokuksen. Mutta nyt pitäisi sieltä leipälaatikosta, että vähän parempaa eväsleipää tuon Anarkisia ja Miikun kaivaa, että Mersot on nyt siellä 8 ja 9 ja ei nämä vaikeudet, ei nämä nyt tässä ihmettelemällä parane, että nyt pitäisi tehdä se päätös, että uutta rengasta tai uutta siipeä, ainakin Miikulla on vauriota siellä. Samaan aikaan Komi Heinillä on nyt sitten, on vielä siinä Fopassa kiinni ja se paikka, katsopa kun kiilaa aika härskisti eteen, mutta ei Foppa ei anna ilmaiseksi nyt tuo asiaa ollenkaan tuonne Komi Heinillä suuntaan, vaan kyllä joutuu tappelemaan siitä oikein urakalla komia, ei ole helppo työ. Nyt peippaillaan todella, Janime on varmaan todella turhautunut. Näyttää siltä, että Janimella kyllä vauhtia löytyisi, mutta 2 heinämiestä vetelee edes takaisin vasemmalta ja oikealta, niin kyllä on vaikea ajaa tuossa ihan varmasti. On vaikea ajaa, ei ole helppoa ja kapea rata, niin ne ohituspaikat niitä on, mutta ne on vähissä kyllä, ne on vähissä aivan kaikkialla, että aivan kaikkialla on vähissä, olipa taas järkevä lause, kun jäin tässä omaa ajatus pieroinen miettimään, mutta ei se mitään. Katsotaan nyt sitten, että koska se iskun paikka tulee Komille, on se pakko jossain vaiheessa tulla. Tuohon ykkössektorille, kun pääsis hyvällä ulostulalla tuohon ekaan mutkaan, niin sieltä pystys DRS:n avulla tulee ohitte, mutta näyttää siltä, että Poppa ottaa aina hieman paremman ulostulun kuin Komi Heinillä, ja tätä kautta ei pääse sitten rinnalle ja ohitte. Ei pääse rinnalle. Takata rinnoille ja ohi. Kyllä, se perinteinen tavoite. Ja nyt sitten alkaa pit window olemaan auki, että kohta puoliin voi hakea sitä uutta rengasta alle ja katsotaan, kuka tekee sen päätöksen. Ja nyt se tulee Miikulta päätös mennä varikolle ja vaihtaa ne renkaat. Ja kyllä pistää kovat renkaat alle ja lähtee nyt yrittämään sitä kautta sitä pisteiden saamista. Ei ole vielä mahdoton paikka, mutta pitkä on matka. Pitkä on matka ja nyt Miiku 93kin kävi hakemaan siellä uuden siiveen ja lähtee hardeilla kisaa ajaan, että mielenkiintoista nähdä, miten Miiku 93 ja PK Captain Mr. Reliable pystyy tuolta sieltä 16-17 nouseen kärkeen kohti, että tulee kivinen tie näille herroille. Kivinen on tiedossa kaikille ja katsotaan nyt sitten, mitä proffa tekee. Toinen Red Bull-kuljettaja on selvinnyt vähemmillä vaurioilla. Siivet on ehjät, hardit on alla ja ei ole joutunut vielä käymään varikolla. Katsotaan nyt sitten, että onko siellä tulossa jossain kohti paikkaa, mutta taas tämä näyttää tällä hetkellä olevan, eikä mitään ihmeellisimpiä sattumuksia tapahtumassa. Outoa nyt se, että kisa on ollut alun jälkeen, niin se on ollut turvallinen. On ollut todella turvallinen, että ensimmäinen mutka. Mitä luvattiin? Sitä saatiin. 4 autoa rinnan, PK Captain paalulta poikittain radalla ja siellä numero 14. Ja siellä vaan sitten, niin fanit tarkkana vaan Instagramin puolelle katsomaan kilpailun jälkeen, niin sieltä varmasti tulee lähdöstä klippiä.
ainakin tämän viikon aikana, että nähdään, että mitä ihmettä siellä oikein tapahtuu. Ja nyt lentää pahasti sitten siivenpalanen toiselta Haasilta, ja onko se Pekkamon? On, ja Pekkamon torppaa sitten vielä, torppaa nyt sitten proffaa kylkeen oikein urakalla, ja samaan aikaan sinne tulee auki, Kylikselle tulee aukko, jonka lähtee hyödyntämään, ja Kylis ottaa sen samalla proffasta päänahaa, että nyt kyllä Pekkamon hieman torppasi tuota proffan menestyshaaveita, ja Kylis nousee 8. sijalle. Joo, Pekka meni kurvaa sitä varikolla hakeen heti uutta siipää, ja niin kuin nyt muistutellaan jälleen kerran, hashtag Pekkamon, niin ootte mukana legendaaristen Pekkamon boksereiden arvonnassa. Viimeiset bokserit Pinguliigavarastosta. Nyt samaan aikaan, kun mainostat maailman parhaita boksereita, niin Reiska pääsee ohi vihdoin. Vihdoin nyt Juspesta, ja katsotaan, onko siellä. Katsaa siellä, mutta yrittää vielä ottaa kiinni uudestaan. Mennään katsomaan Juspea. Siellä yrittää vielä taistella Juspe omaa sijaa takaisin itselle, ja Komi ottaa nyt sitten vihdoinkin Fopasta. Ei ota sittenkään, vaan Foppa onnistuu vielä taistelemaan itselleen sen sijaan takaisin. Kyllä tässä nyt käydään kahdessa eri paikkaa melkoista taistelua ja vääntöä ja kääntöä. Katsotaan nyt, kuka tämän kädenväännön voittaa, Foppa vai Komi Heinillä. Mutta siinä on samassa myöskin Juspe. On tää melkoinen bussi on tässä taas, anteeksi, bussi kuin juna, eli se parempi ekologinen sitten julkisen kulkuneuvon välinen, millä voi mennä. Katsotaan, että mistä, saako DRS-junasta joku parhaiten irti, mutta nyt näyttää, että Komi Heinillä alkaa hieman jäämään. Joo, alkaa, kun siellä pito loppu on näissä mediumissa, että Poppa aika hyvin rikkinäisellä siivellä tuossa pystynyt peippailla ja näköjään päässyt tähän junaan mukaan, että nyt Reiska johtaa tätä junaa, jossa on Juspe, Foppa, Komi Heinillä mukana. Stevanovski haluaa tähän myös mukaan ja on vähän saanut tuota eroa kurottua kiinni ja se on enää tällä hetkellä alle puolitoista sekuntia. Stevanovskilla on hyvä kyyti siellä tällä hetkellä, siellä on 6. On, ja nyt sitten alkaa tulla niitä varikopäätöksiä, ja siellä menee ja torppaa nyt sitten Juspe Reiska 96 tuossa varikko suoralla vielä osuu takapuolelle, ja katsotaan, tuleeko sitä rangaistuksia. Näyttää, että molemmat selviää ilman minkäänlaisia rangaistuksia, mutta onko nyt sitten, tuliko sinne vahinkoa sinne siipeen, ei tullut. Ja ei vaiheta, ja Hardit menee alle, ja ihan hyvä stoppi tuli nyt sitten sieltä, tuli molemmille, ei ollut ongelmia tai hidasta stoppia, ja Reiska ottaa sinä sitten sijaan vielä itselleen kuitenkin, ja katsotaan nyt sitten, mikä on näin herrasmiesten tavoite, että ylähdetäänkö, koska alkaa muut tulemaan sitten varikolle, ja 21 kierrosta vielä jäljellä, melkoista tykitystä, ja nyt te huomataan, Reiska ja Juspe kävi varikolla. Janime kävi hieman aikaisemmin varikolla ja Janime nappaa tässä. Ja samaan aikaan Kylis pysähdyksen aikana näistä molemmista herroista sijoituksen. Kyllä. Ja proffa on tällä hetkellä noussut jo 6. mutta se on menemättä tällä hetkellä. Se varikko käynti vielä ja se voi muuttaa peliä sitten aivan täysin. Katsotaan mitä tapahtuu nyt sitten Kyliksellä. Pystyykö hän pysymään tuossa Joltsun kelkassa mukana? Tai katsotaan onko sitten Foppa on kyllä kaukana Joltsusta. 10 sekuntia on nyt Joltsulla ja nyt Joltsu liitää tänään. Ei ole esteitä hänellä tällä hetkellä ollenkaan ja riittääkö se oma pää, niin se on nyt se tällä herralla Ferrarin miehellä. Niin komeita tekemistä ollut tänään, mutta riittääkö pää, kestääkö se kultakalan keskittymiskyky, mitä luulet? Se on oiva kysymys, kestääkö Joltsun pää, että tällä hetkellä vasta kolmasosa kisaa ajettuna Joltsun vauhti on erinomaista. Olettaisin, että tässä jotain vielä tapahtuu. Ei ole niin varma kuljettaja kuitenkaan tuo kärjessä tällä hetkellä, että ihan varmasti jotain tapahtuu. Ja eniten mielenkiintoista on nähdä, miten nämä ennalta nopeimmat kuljettajat lähtee täältä peräpäästä nousee. Janime siellä 11. PK Captain, Mr. Reliable, paalupaikalta lähtenyt Red Bull-tähti, siellä 15. Mercedes-kuljettaja Miiku, siellä 17, plus 40 sekuntia. Sieltä ei kyllä enää nousta, jos ei safety caria nähdä. Ei safety caria, nyt sitten Miikun kilpailu huutasi erittäin kova, että on käynyt taas varikolla ja pistänyt mediumit alle. Eikä Miiku tuu selviämään noilla mediumirenkailla loppuun asti tätä kilpailua. Ja nyt menee sitten PK Captain, saa hieman niitä sijoja takaisin, koska Anarkti Sika talon mies menemät varikolle. Ja tilanne näyttää nyt siltä, että kyllä Komi Heinillä tällä hetkellä yrittää hieman hengittää se Fopan niskaan edelleen. Tuoreemmilla renkailla vaan pehmeämmällä tuolla keskikovalla setillä, niin katsotaan sitten, tuleeko siellä muutoksia. Nyt ollaan kuitenkin Reiska 96 kyydissä toinen Alfa Romeo sankari. Just peloaa siellä edessä, pitää tällä hetkellä itsellään tuota pistesijaa numero 10. En haluaisi hypettää, mutta huomaatko kukaan siellä numero 8? Siellä numero 8 on The Roppani. Voisiko olla? Onko se päivä tänään?
Se olisi kyllä, se olisi jotain romantiikkaa, että teille rakkaat katsojat, jotka ette muista, niin ei siis todellakaan, ne roppari on nähnyt joko kohta 2 kautta Pingun liigaa, ei ole saanut vielä avauspisteitä ollenkaan, ja nyt ne näyttää, että on mahdollisesti tulossa vihdoinkin roppanille ansaitut ja halutut pisteet, ja pidetään nyt peukkuja, ei saisi olla puolueellinen, mutta pidetään nyt roppanille vähän peukkuja pystyssä. Kyllä roppanille on pakko pitää, että taitaa olla pisteetön putki, legendaariset 26 osakilpailua tällä hetkellä. Pitää jopa tarkistaa. Minäpä tarkistan tässä samalla, koska meidän omat Excel-velhothan on tehnyt ja kerännyt kaiken datan. Joutsu menee varikolle harditalle ja menettää siinä nyt sitten 3 sijaa ja katsotaan, miten tämä varikkopysähdys nyt sitten palvelee. Pääseekö proffakin pääsee vielä ohi. Ja Reiskösikuus ottaa sitten 3 sekunnin aikarangaistuksia. Joltsu on edelleen ilman aikarangaistuksia. Kyliskuu 5 sekunnin aikarangaistus. Ylinopeus sitten tuolla pitleinillä. Onpa vähän. Hölmövirhe. Hieman hölmöhkö virhe, että... Ja kyllä Joltsu vaan putoaa nyt tuolla varikkopysyöksen takia, niin putoaa tuonne kuitenkin siellä 9. Ja katoppa, kuka sinä on vielä edessä, joka on tehnyt oman varikko pysyksessä. Reiska 96. Reiska taistelee tänään vakavasti oikeasti siitä voitosta, että nyt nähdään, mihin riittää Reiska 96 vauhti tänään. Tämä on kyllä iso käänne, että tuo oli aivan täydellinen tuo Reiska 96 pitstop. Oli kyllä aivan täydellinen. Ja nytten palataan statistiikkaan. Teroppan 23 kilpailua ilman pinguliigapisteitä. Onko tänään se päivä? Teroppaan siellä 5. Nyt tärisee aivan varmasti tämän haaskuljettajan kädet. Kyllä tärisee ja toivottavasti siellä Günteri pistää vaan talliradioon viestiä, että oot viimeisenä, että jatka vaan samaan malliin. Että saadaan sitä kokemusta, että jollain tavalla pitäisi mies huijata, mutta nyt siinä on perässä on sitten tämä huippukuljettaja Renaulta Janime, joka lähtee. Ja hänelläkin on muuten sitä aika tuoreet harrit alla, että hän tulee itse taistelemaan kyllä kovaa nyt sitten Joltsun kanssa tuosta voitosta ja pääsee ohitte, mutta meneekö pitkäksi? Ei, pystyy pitämään juuri ja juuri tuon Renaulin vielä ratarajan ulkopuolelle ja ottaa kliinisen ohituksen Roppanista. Ja Roppanin unelmat hieman taas menee huonompaan suuntaan. Ottaa pientä takapakkia, mutta olihan toi kirurgin tarkka ohitus Janimelta. Otettiin vähän suorasta, otettiin pieni imuapu, iskettiin sisäkurviin. Ei mitään palaa Teroppanilla Haassilla. Miksi sellaista on enää äänikähänä, mitä olet tehnyt viikonloppuna? Olen nauttinut elämästä täällä Singaporen kaupungissa. On ollut muuten kivaa, kiitos kysymästä. Samaan aikaan sitten menee Roppaan ja Roppaan putoaa nyt sitten pistesijojen ulkopuolelle. Ja katsopa tuota Joltsun ohitusta, tuleepa muuten nälkäisenä. Nyt saattaa tapahtua jotain ja samaan aikaan Juspela ja Reiska 96 törmäävät. Ja Reiska joutuu ottamaan nyt hieman varovaisemmin, koska ei tiedä mitä tuo Juspela edessä meinaa tehdä. Ja Joltsu karkka on tuo vauhti kyllä hirmuinen. Yksi ohitus ja painaa tuollaista kyytiä eteenpäin. Kyllä on ollut Joltsun eväät kunnossa. Joltsun eväät kunnossa, että aika tyylipuhdas tuplaohitus tuohon ykkössektorille, että kyllä Joltsu-fani tällä hetkellä hyväilee itteensä siellä tämän ohituksen kunnian. Menee pitkäksi Reiska 96, mutta onnistuu kuitenkin Juspeloon ohittamaan. Ja kyllä siinä Juspelo haluaa sen sijaan takaisin ja hengittää vielä parhaansa mukaan sitten Reiska 96 niskaa. Ja Jani me edelleen johtaa kilpailua ja on tällä hetkellä 3 sekunnin ero Joltsu. Ja katsotaan, miten sitten tämä Renault-mies pystyy pitämään tuon Joltsun takanaan. Että ei varmasti helppoa, kun katsoo tuon Joltsun aiemmista tänään, niin melkoista meininkiä on ollut. Elkosta menikö, mutta mikä on Mr. Whisky, Mr. Reliable, PK-kapteenin vastaus? Hän on kuin varkain noussut tuohon Juspen peesiin ja Juderille kiitos follauksesta. Juspe ja PK-kapteen haluaa tähän letkaan nyt tällä hetkellä mukaan, että siinä on Juspelolla pieniä vaikeuksia pysyä tuossa Reiskan kyydissä, mutta mikä on näiden herrojen vastaus? Se on kyllä mielenkiintoista nähdä, että mitä tekee Mr. Whisky, onko jälleen pisteellä kaikkien vaikutusta huolimatta. Ja siellä se ajelee samassa jälleen kerran pisteelle on itse taikonut tällä hetkellä, kun kilpailu alkaa lähestyä puolta väliään. Ja 15 kierrosta täyteen, 16 jäljellä. On ollut viihdyttävä kilpailu tähän mennessä ja varmasti tulee vielä sattuva tapahtuma. Mutta on kyllä uskomaton, että safety caria ei olla vielä nähty täällä Singaporen katuradalla. On kyllä erittäin uskomatonta, että... Ihmettelen kyllä, jos ei nähdä safety caria tänään. Kyllä sen verran on ollut liipasimella muutamalla kuljettajalla ja siellä tällä hetkellä aika monta stoppia. Masa ja Miiku ainakin käynyt muutamaan otteeseen, varmaan Pekka monikin, koska löytyy vasta sieltä 17 ja näyttää siltä nyt tällä hetkellä, että eikö saada bokserilta tänäänkään jakoa, että siirtyykö ensi osakilpailuun sitten kyllä Pekkamon jännittää. Saa jännittää, että pysyykö vieläkin sitten tuottaja Raikun kassakaapissa ne viimeiset Pekkamon bokserit. Kyllä Pekkamon, että silti
siellä on varikkopysähdys tehty, että pieni tuomo kipinä elää, että saadaan pistää ne jakoon teille. Ja eiköhän ne vielä jonain päivänä taas minä jako, ellei Pekka Monona nyt taas sitten yhtäkkiä, kun kalsarit loppuu kesken, kun hän on jo aina pisteelle tässä tällä kaudella, niin jos on nyt heikompi jakso käynnissä, niin se on sitten voi voi. Se on voi voi. PK-captain tässä vähän niinku odottelee, että pääsee Juspeloasta ohi. Katsotaan, kuinka härskit PK. Juspeloa kuitenkin pääsee aika hyvän imuapuun koko ajan tuohon Juspeen verrattuna, että siinä mennään ihan hyvää kyytiä, mutta kyllä PK-captaini pitäisi aika nopeeta tästä ohi. Kyllä, ja nyt, ohi, tulee, nyt tulee se yritys, ja sieltä punten painaa tyylikkäästi ohi, ja oli, kyllä oli ammattimiehen toimintaa. Ootti sitä oikeaa hetkeä, ja sen jälkeen he käytettiin se yksi paikka, niin samoin te ei jääty arpomaan, ja sitten on seuraava uhri. Oi jo, PK-captaini kiikarissa. Joo, tämän hauhen suuhunen halusi kyllä käydä, että PK... Hauhe. Tarkoittaako se mitä? En tiedä, onko hauhe vai jauhe vai horhe, mikä on, onkaan. Niin kyllä tässä nyt sitten nähdään, että kuka tuolta sitten voittajaksi vielä tulee. Jaha, niin, siellä on nyt kilpailusta pois sulkeutunut Kaspe huutelemassa akillesjänteen vammansa kanssa tuolla chatissa, että... Joo, kyllä on hienoa nähdä, että kuljettajat huuttelee täällä, kun toinen yrittää parhaansa, mutta sitähän minä teen joka viikonloppu, kun teette parhaan tuolla radalla. Ei sekään ihan hirveätä herkkua kyllä ole, oli, mutta... Nyt oli surullisen kuulosta. Oli vähän surullisen kuulosta, mutta niin on äänikin ja niin on mieskin, kun tulee tuollaista tekstiä tuolta omilta kuljettajilla, mutta PK-captain metsästää nyt Juspeen ja katsotaan, että mihin tuo punainen härkä nyt sitten pystyy, Mr. Whisky, katsotaan, mihin menee PK-captain. Oli muuten jotenkin runollisesti sanottu. Oli kyllä aika kaunis. Pelkän... Herkistytkö? Pelkän liikutui. Kyllä, tässä raavas aikuinen mieskin herkistyy, kun ihaillaan näitä meikäläisen sanavalintoja ja sitten PK-captainin kovaa tekemistä. Foppa jatkaa vieläkin kilpailun johdossa tällä hetkellä ja kyllä nuo hardin renkaat, niin se vaihtoaika on vielä edessä, että onko ne sitten ne mediumit, mitkä tulee siinä 20 kierroksen kohdalla, niin voisinpa veikata, että se on sitten se yritys, mitä Foppa meinaa tehdä. 20 kierrosta pitäisi noin kovien renkaiden kestää, ja sitten katsotaan, kun Komi lähtee haastamaan Juspeloa, ja Juspeloa on hieman vaikeuksissa, ja kovilla renkailla lähtee Komi yrittämään ohitusta, ei pääse avaan siihen rinnalle, ja Juspeloa pitää jälleen kerran hän sijansa, ja on kyllä ainut tänään oikeinkin hyvin. Kyllä, ei voi muuta sanoa, että hyvää tekemistä, ja siellä katsoja kyselee monta kertaa massaa, 6-1 on käynyt varikolla, niin 3 stoppia kisan puolessa väliin tällä hetkellä, että kyllä on vaikeeta Racing Pointin kuljettajalla tänään. Mutta maaliin on pääsemässä Pinguiniloon nähden, niin molemmat tällä hetkellä, että teille, jotka vastaatte Pinguiniloon, niin kyllä unelma elää vielä siitä, että molemmat pääsee maaliin asti. Samaan aikaan Janime yrittää nyt sitten päästä Profasta ohi, tuolla käydään kurkkaamassa, mitä siellä oikein tapahtuu, pääseekö Janime ohi, ja kyllä pääsee. Jatketaan vaan sitten Komiheinällä seuraamista ja katsotaan, miten sinä käy. Proffa jää nyt kyllä jälkeen, niin Janime on päässyt ohi ja kyllä Joutsu on sitten seuraavana. Se on tuo Red Bullin kova kuljettaja ollut tänään vauhdissa, niin katsotaan, pääseekö Janimesta ohi. Meinaan tuo vaikea ohitettava mies tuo Janime. Ja hän taistelee nyt sitten sitä voitosta ihan loppuun asti ja kyllä oli Joutsu liian kova pala reiskausi kuudelle. Reiska on jäänyt 4 sekuntia jo sitten tuohon noin Joutsuun nähden, että kyllä Joutsulla vauhti on tänään vaan aivan mainio. Joutsu painaa hyvää kyytiä, katsotaan kuinka nopeeta saa Proffan kiinni, että Proffa ei pysy tuossa Janimen vauhdissa kyllä millään, että Janime tuosta karkaa kyllä aika mukavaa kyytiä, että kyllä, mielenkiintoinen ja... loppu tulee, mikä on Joutsu vastaan Janime? Kyllä, mikä on se, siinä voisi vaikka tehdä taas Fanit antaa kommenttia, että kumpi sen tulee voittamaan sen taiston, Janime vastaa Joutsu. Ja nyt kun Joutsulle antaa sitä painetta, hänhän sai ajaa painettomana tuon koko kilpailun alun tuolla yksin ylhäisyydessään. Olipa taas vaikea sana, niin onko se paine nyt sitten myrkkyä Joutsulle? Paine on yleensä myrkkyä Joutsu, tai Joutsu ei kovin usein klaaraa paineen alla, mutta olisiko nyt sitten pitkästä aikaa? Niin. Sitten, ja Joutsu tulee sieltä nyt kyllä, sitten viidosta viimein Proffan ohi. Kyllä, katsotaan nyt sitten, pystyykö Proffa sitten jollain tavalla vielä tähän vastaamaan, mutta kyllä toi niin kova lento on. Ja nyt sitten Janimeen on matkaa Joutsulla 3 sekuntia, että saako sen kiinni vai pystyykö Joutsu Janime pitämään tuon eron tuossa. Ja aivan taatusti tuolta Stefan Dowski on kakkosena tällä hetkellä, on muuten on melkoinen,
on melkoinen yllätys siinä oikeastaan, että hän on noinkin korkealla tuo Genghis Khan. Toki tulee putoamaan sitten varikkopysähdyhyn yhteydessä melko monta sijaa, samoin kuten Foppa. Joo, kärkikaksikko tulee tippuun, kun käy stopilla, niin kyllä ikävän paljon tuolta kärjestä. Ja nyt tässä pienenä huomiona Janimel on 3 sekunnin aikasakko ja Joltsu on siinä 3 sekunnin sisällä. Tai Janimen pitää vähän nostaa vauhtia tai Joltsun tähän jotain pieniä oikomis. Kyllä, pieniä ja koko ajan se kapenee, koko ajan kapenee tuo aikaväli Joltsun ja Janimen välillä. Että Joltsu on selkeästi koimassa vauhissa tänään kuin Janime. Ja kyllä se Janimen auto alkaa jo näkymään siellä pitkillä suorilla, kun Joltsu ajaa kovaa kyytiä kohti sitä voitottua. Pekka Mon ottaa 3 sekunnin aikarangaistuksen ja Pekka Monin päivä ei kyllä parane sitten, ei alkuunkaan. Kakkosetellä kelta heti, mutta siellä on tapahtunut jotain ja joku putoaa useamman sijaan. En tiedä tarkalleen, mitä siellä oikein tapahtui, mutta siellä kävi liivu pystyssä ja varmasti nyt sitten joltain on taas siivenpalasia lennellyt. Aivan väärään paikkaan tuohon radalle. Turva-auto ei kuitenkaan vieläkään ole tullut, ja se on uskomatonta. Janarkisti Sika nappaa sieltä Juspelolasta ohituksen. Juspelolla on nyt vaikeeta tällä hetkellä. Janime nousee nyt kärkeen. Siirrytään katsomaan siitä, että miten pystyy nyt sitten Joltsu haastamaan Janimea. 3 sekuntia nyt hieman jää ajasta, että en tiedä, että Joltsu jonkun ajon virheen. Onko siellä ehjät siivet, näyttäisi olevan. On ehjä auto. Eli nyt Janime pystyy nostamaan sitä kaasua eteenpäin ja katsotaan, mihin riittää. Kyllä jännäksi menee aivan varmasti viimeisellä kerroksella. Joltsulla on totta kai pieni etu myöskin noissa renkaiden kanssa. Hyvin pieni, marginaalinen etu. Marginaalinen etu, ja täytyy katsoa, millaiseen vauhtiin Foppa ja Stevanovski pystyy. Tällä hetkellä siellä on 10:11. Kärkeen on kuitenkin matkaa, mutta medium-renkaat tuo sen sekunnin puoli sekuntia. Jos ajaa hyviä kierroksia, niin pystyy saada kärkeä kyllä kiinni, että nyt nähdään sitten, mistä Foppa ja Stevanovski on tehty. Pystyykö nouseen tuolta vielä? Kyllä, se on nyt sitten nähtävä, ja on kyllä, jotenkin on kyllä hirveän pitkään, tai aikaisin tulevat varikolta 13 kierrosta pitäisi olla mediumilla nyt sitten painaa menemään. Fanit huutaa, että Janime hanaa, ja sitä Janime yrittää varmasti parhaansa mukaan tehdä, ja ero kyllä kasvaa nyt komeaa kyytiä Joltsuun nähden, että oliko siellä vaan se joku tukko, mikä mahdollisti Joltsulle sen Janimen kiinniottamisen. Ja PK-käyttä Mr. Viski, siellä 5. Mr. Viski siellä 5. Reiskankassa tappelee varmasti tällä hetkellä podiumpaikasta. Jos kärkikamppailu on Janime vastaan Joltsu, niin nyt taistellaan sitten sitä podiumpaikasta. Reiskaa vastaan PK-käyttäen. Proffa tulee menee varikolle, tippuu top 10 ulkopuolelle. Katsotaan, miten Foppa ja Stevanovski tuolta pystyy tulemaan. Matka on kyllä pitkä, että kyllä se podiumkappailu tänään on Reiska ja PK-käyttäjä, jos ei mitään hullua tapahdu. Kyllä, mutta tällä hetkellä hullua. Katsotaan tuota vaan rankut näkyviin sieltä, fanit huomauttaa oikein hyvin, katsotaan mikä on rankkotilanne. Kyllä Sku on ottanut erittäin paljon rankkoja ja hänen kilpailu tulee kyllä kaatumaan niihin. Muuten on aika maltillista, 3 sekuntia on Janimella, Proffalla, Reiskalla sekä Anareksin siellä. 10 kierrosta tässä alkaa olla jäljellä. 10 kierrosta jäljellä ja yritän tässä päässäni laskeskella, miten ton roppanin saisi tonne pisteelle. Safety kaari. Porukka kasaa. Teroppani ilman rangaistuksia ja pisteille. I have a dream. Ja Juspeloa menee varikolle ja ottaa nyt sitten uudet renkaat alle. Ja Matsa ottaa jälleen kerran 3 sekunnin aikarangaistuksen tältä Singaporen katuradan ankarilta mutkilta. Reiska hiilostaa Proffaa kyllä kovaa kyytiä, ja nyt ehkä Reiskan pitäisi vaan ymmärtää pitää pieni maltti. Ne renkaat on erittäin vanhat, että ottaa se tieto sieltä omalta tallin tuota kisainsinööriltä, että sanoo, että se lähtee varikolla sitä pois tieltä, että älä mitään tyhmää. Näin juuri. Kyllä, näin juuri. Oli kiitos, että olit asiantuntija. Kyllä. Janimen ero Joltsuun tällä hetkellä on melkein 4 sekuntia. Fyroksi, kiitokset follauksessa ja tervetuloa seuraamaan Suomen käheintä e-sporttia, voisi sanoa tämän linnan teemana, että ei ole enää viihyttävintä, vaan käheintä. Huoli pois, ensi viikonloppu on uusi pinguliikissa viikonloppu, ja nyt Proffa menee varikolle ja saa sitten ilmaisen ohituksen. Sitten tuo Reiska ja nousee 3:nneksi tällä hetkellä. Miiko lähtee ja yrittää riipästä ohitusta ja ottaa tyylikkäästi 1 sijan itselle ja yrittää varmasti päästä vielä tuonne pistesijoille. Yrittää varmasti, että Miikulla kuitenkin ikäväksi mediumit siellä alla ja niillä kyllä tulee
niillä on pakko ottaa yksi toppi, että Miikua ei tänään nähdä pisteellä, vaikka oli kyllä erittäin vakuuttava aikaajan Q1 ja Q2. En tiedä, sortuuko tähän ennustuspaineeseen veikkaukseen, mihin Miikun kisasin meni? En osaa sanoa, että onko sitten se ollut se paine vai mikä, ja aikaa jostain se lähti jo se Miikun alamäki. Sieltähän se niin kuin koko homma kulminoitu kyllä tosi pahasti hänen suuntaansa. PK-captain lähtee yrittää pikkasen ohitusta. Melkoinen nimi, kiitos kollauksesta. Melkoinen. Anatsu. Ei, tuo tarkoitetaan jälkimmäistä, mutta ei siitä sen enempää. Mutta, PK-captain vastaan reiskataistelu on tässä käynnissä, ja nyt kyllä reiska tekee jonkinnäköisen virheen olla vanhemmilla renkaillaan, anteeksi, tuoremmilla renkaillaan, en osaa ensinnä lukea. En osaa puhua, en osaa lukea. On kyllä vaikeaa nyt kyllä meikäläisellä tänään tämän selostuksen suhteen, mutta PK-captain kyllä hengittää koko ajan niskaa, että missä paikka kun tulee, olisiko he pääsuora nyt sitten ero enää kuitenkin 30 ja koko ajan antaa paineen PK-captain reimalle. Joo, näkee, että PK-captaini on vähän liukkaamalla jalalla tänään liikkeellä, että kertoo tuossa vapaiden harjoituksen aikana, että hän on vetänyt tällaista pientä spurttireeniä tässä vapaa-ajalla, että sähän tiedät, kun noita katuvaloja tuo tien varressa. Joo, totta kai, kukapa ei tietäisi. Niinpä, mutta PK-captain on ollut tällainen harjoitus, että hän on kävellyt aina yhden väliin ja seuraa jossa aivan täysiä ja sanoi, että tällä on löytynyt ihan uusi ulottuvuus tähän formulaankin ja on ulkona. Kylis keskeyttää ja tuleeko meille safety cari? Kyllä, virtuaalinen safety cari tulee radalla ja kenen laariin tämä nyt sataa, mutta Kylis tekee nyt kyllä sitten, tekee legendaarit ja nyt sitten saatiin ensimmäinen keskeyttäjä. 21 kierrosta siihen meni ja on nyt on kyllä surullista Kyliksen kannalta ja Renault on jälleen kerran Janimen yksinäisillä hartioilla. Kyliksen valinta tänään tarjoili hyviä tarjouksia kilpailun alussa, mutta kyllä surullinen loppu Renaultille. Janime johtaa, Kylis oli top 10 ja nyt joutuu jättämään leikin keskettä. Kuljettaja ei ole varmasti tyytyväinen. Pekkamoni sai viiden sekunnin penaltin Kylikseen osumisesta. Onko Pekkamonilla ollut asia tähän vai onko osunut sitten Kyliksen rikkinäiseen autoon tuo radalla? Ja jälleen kerran, niin tässä on hyvä muistuttaa, että ottakaa hei kaikki rakkaat katsojat, niin ottakaa Pinguliigan somet haltuun. Siellä tulee näitä uusintoja ja highlightteja, pistetään teille sinne nautittavaksi, niin sieltä löytyy sitten se hyvää materiaalia jatkossakin. Hyvää kontenttia löytyy all around ihan kaikki alta. Kuitenkin kisa olisi ehkä se kaivannut se pientä maustetta, että olisi tullut nyt se kuitenkin tuo safety car, että olisi päässyt taktikoimaan kuljettajat, mutta Joltsu on nyt sitten taas, on taas alle 3 sekunnin päässä, että tiukille toi menee, tulee menemään tuo kärkikamppailu, kun nyt on tasan 10 kerrosta jäljellä tämä Pinguliigan osakilpailua Singaporessa, kausi 5 ja osakilpailu 16. Olipa tyhjentävä taas. Oli tyhjentävä kyllä, että vieläkin on laskeskellä just tuota penaltia, että Janimen pitää kyllä vähän kiristää vikalle 8 kierrokselle tuota vauhtia, että pystyy pitämään tämän Ferrarin Mr. Törky torstain takanaan, että joo, kyllä Kovaks on mennyt. Poppa, niin kuin ounasteltiin, niin Poppa noussut siellä 6 ja tällä hetkellä lähtee hiilostaan sitten Juspe ja on varmasti tarkoituksena päästä mahdollisimman nopeeta ohi. On ja on nyt on hyvät renkaat on sitten alla loppukilpailun ajan ja varmasti siitä yrittää saada sen edun irti, mutta voiko saada PK-captainta kiinni enää? 8 kierrosta. 8 kierrosta, mikä siellä on ero? Anteeksi, 9 kierrosta. Noin 8 sekuntia. Kyllä se tiukoille menee, mutta kyllä noi mediumit on, ja sieltähän foppasi aika mukavasti pääsee Juspen ohitte, että 8 sekuntia, kyllä siinä mahdollisuus on. On siinä mahdollisuus ja kyllä saatiin menemään nyt sitten mies sekaisin, kun nettiin vähän matemaattista tehtävää siinä, niin kyllä taas professori kävi herlatella oikeinkin kovaa, ja kakkosessa sektorilla on keltaiset liput, ja virtuaalinen safety car tulee nyt jälleen kerran, siellä on kakkosektorin päässä on Mercedes, he taitaa olla Miiku, jonka kilpailu on kyllä mennyt päin honkeeta. Onko sitten varikolla menossa seuraavaksi vai mitä tekee? Vähän haisee tahallinen keskeytys tässä, mutta toivottavasti siihen ei mennä. Kyllä Miikulla on vaikeeta, että Mia on kisassa kuitenkin mukana eikä keskeytystä on nähty, että voi voi. Hiljaiseksi vetää kyllä meidät kaikki täällä näin. Toivottavasti ei pahemmin käynyt sitten kellekään muulle siinä kolarin yhteydessä.
Foppa kuitenkin on kyllä ollut tänään merkittävän hyvä, se on pakko nostaa. Ja rakkaat katsojat siellä kotona, niin pistäkää chattiin kommentteja, että kuka teidän mielestä on ollut driver of the dayin kilpailun lopuksi. Voidaan sitten vertailla, että kuka on valannut kenet ottaa minä ja tuottaja Raikko ja heidän alate tätä studiosta ja kenet valitsee peli ja sitten kuka on teidän suhikin tänään ollut. Niin pistäkää vaan ihmeessä kommenttia sisään, niin voidaan ihmetellä yhdessä, että ollaanko me samaa vai eri mieltä. Näin juuri. Varmaan kohta saadaan virtual safety cardi tuossa pois ja näyttää siltä, että Poppa on ottanut kyllä aika mukavasti tässä virtuaalisen safety cardin aikana PK-kapteenia kiinni ja ero on kyllä tällä hetkellä 5 sekuntia. Kyllä, sieltä sekunti saatiin jotenkin raavittua kyllä ne oikein nätisti Fopan toimesta ja nyt sitten on aikaa. Aikaa on vielä oikein reilusti ja Komi heillä ohittaa nyt sitten Juspe ja nyt käy pahasti ja Juspe spinnaa siellä takana. Voi sentään Komi ja Juspe törmää ja Juspen kilpailu menee kyllä nyt sitten siinä enemmän tai vähemmän pipariksi. Katsotaan onko sinne tullut vauriota autoon. Näyttäisi että siipi on ehjä, mutta taitaa selvitä säikähdyksenä. Toivottavasti, että Juspe on aina kuitenkin suhteellisen hyvän kilpailu. Toi olisi ikävä, jos tässä kohtaa joutuisi vielä varikolle menee, että se tietäisi kyllä sitä, että pisteelle ei pääse ja T-Roppan nousee siellä 11 ja lähtee hiilostaan sitten Juspeloa. Ja siellä on muuten Roppanilla ei ole vielä yhtään aikasakkoakaan, mutta se on sekin jo huomioitava. Samaan aikaan sitten PK-captain hiilostaa reiskaisi kuutta siinä edessä ja haluaa varmasti nyt sitten päästä ohi tuosta ja se podiumtaistelu niin kuin puhuttiin, niin Se on juurikin tuo PK-captain vastaan Reiska. Toki Foppa voi tulla sinne nyt, kun Reiska tuossa hieman hidastaa vielä PK-captain ajamista, niin koko ajan Foppa saa kiinni. Ero enää 3 sekuntia. Samaan aikaan kärkikamppailussa on myöskin mielenkiintoinen, pystyykö Janime pitämään yli 3 sekunnin eron Joltsuun. Siellä joltsulaista rankkua on, ja kyllä tässä tulee jännä loppu. Tulee erittäin jännä, ja siellä Stevanovski hiilostaa tällä hetkellä Komiheinillä, ja siellä se 6 ja 7, että täällä on nyt todella kovia taistelupareja, niin kuin sanottiin, Poppa liitää tällä hetkellä tuo radalla. Siellä 5, Alfa Romeo on oma poika. Onko tässä pientä taktikointia, tekeekö Reiska aivan tahalleen tuota pientä peippailua, koska nyt näyttää siltä, että Poppa syö noita sekunteja samaan nopeuteen, kun mä syön aamulla raijuusto. Eli hyvin nopeasti. Joo, se on juurikin näin. Se on hyvä, että kasvavalle mielelle maistuu raijuusto, niin siinä on tärkeitä maitoproteiinia, mitä sitten tarvitaan, jos nostelee painavia esineitä harrastuksia, onpa vaikea sana taas. Eihän mä osaa puhua enää ollenkaan. Vielä pitäisi 7 kerrosta jaksaa, eli nyt sitten tsemppiä apina vahalle vaan. Antakaa jostain tätä voimaa tähän taisteluun, että jaksaa mennä eteenpäin. Mutta siellä painaa PK-captain nyt kyllä koko ajan. Minä oikein ootan pesikiellä, että koska nyt PK-captain tekee sen liikkeensä. PK-captain monta kierrosta tullut tuossa Reiskan perässä, mutta tuntuu siltä, että ei löydä sitä paikkaa, että missä pääsee ohittaja. Nyt kun katsotaan, Popanero, sekunti, hieman reilu sekunti ja Foppaan aivan imussa. Kyllä, nyt saadaan todella mielenkiintoinen loppu tälle kilpailulle myöskin tämän kolmossian kannalta. Ja siellä on edelleenkin pitää huomioida se, että tuo rengasmäärä, katsopa se 17 on ajettuna PK-captain renkailla ja Reiskan renkailla 13 kierrosta ja Foppalla on tuoreet. Eli Foppa taistelee kyllä nyt toissaan tänään vielä ehkä hieman yllättäen niin podiumipaikasta. Joo, ei olisi uskonut kyllä ton aikaajan jälkeen, että Foppa tuonne podiumtaistoon tulee, mutta nyt on sitten tullut sellaista kyytiä tällä hetkellä haastaa PK-captainin tuo aivan viimeistä päivää. Kyllä, niin haastaja. Siellä kävi jo sijat hieman hetken aikaa muuttua ja saadaanko hypättyä vielä Fopan kuvakulmaan tästä, jos tuottaa Raikku nopeasti meidät näpättää taaimassa olevan autoon, niin nyt sitten nähdään, kohta alkaa tapahtumaan. Että tässä me saadaan tätä, tämä ei ole rytmiryhmä, tämä trio, tämä on kyllä joku, en tiedä mikä, 3 Amigo, vaikkapa sitten niin, en tiedä, tai Luigi ja ihan sama, mutta kyllä nyt on viihettä on tulossa teille, rakkaat katsojat, kun tuosta päästään, pääsisi nyt Foppa vaan kiinni iskemään tuohon PKC:een, voisiko olla jopa tuplaohituksen paikka, jos sellainen vaan niin kuin voisi pääsuoralla esimerkiksi tulla. Hyvällä ulostulolla aivan varmasti Foppa pystyy haastamaan samalla lailla kuin Joltsukin tuli heittämällä sieltä molempien ohi. Nyt tarvitaan vaan sitä malttia, mitä tarvitaan. Nyt kun pystyy pitämään tuon eron 0.2-0.3 tuohon vikalle sektorille, niin kyllä varmasti tulee lähteä haastamaan sieltä ulko- tai sisäkautta, riippuu PK-captainin peippausliikkeestä.
Kyllä, riippuu nyt vahvasti siitä. Samaan aikaan Joutsulla on ero enää Janimeen 2,2 sekuntia, eli tällä hetkellä Joutsu on voittamassa kilpailu. Nyt pitää Janime jostain kaivaa itselleen lisää vauhtia tuohon Renaultseen, tuohon hienoon perinteikkäiseen ranskalaismobiiliin. Eli nyt jostain pitää löytää se ylimääräinen vauhti, että voi vielä tosissaan vielä taistaa tuosta voitosta. Ehkä jopa ylimääräinen vaihde tällä hetkellä. Että... Kyllä, kyllä. Ja Reiskala on vähän spinnaa jo perä alla, eli alkaa näkymään se kuluneen renkaan haastavuus tällä Singaporen radalla. Ja voiko jopa olla, että tuolla lähdetään yrittämään ottaa jonkinlaista varikkostoppia näin kahden herran toimesta. 18 kerrosta vanhat harrit, niin ne on kyllä todella liukkaat tässä muutaman kerroksen päässä. Ne on todella liukkaat, mutta nyt kun katsotaan noita eroja, niin ei ole PK-käptenellä varaa mennä sinne varikolle, että ei ole mitään järkeä mennä, että se on pakko vetää noilla liukkailla renkailla. Ja niin kuin näette, niin ei se Foppa pääse ohitte, vaikka ahnaasti yrittää, että nyt odotellaan vaan sitä matoa sinne koukkuun ja Foppa ahdistelee. Tämä on tämmöinen vähän ahdistelua vankilan pihassa. On, tämä on just sellaista. Ja nyt tulee paikka tulee sille Fopalle ja kattokaapa vain. Kyllä se yrittää sieltä ja kiilaa sitten nätisti siihen eteen. Ja oi saamari, siellä tulee kaikki takapusu, tulee vielä PK-käptäntä muistuu, että ohi takapusu. Takapusu kirjaimellisesti. Ja nyt sitten on Alfa vastaan Alfa. Kumpi on herre ja kumpi on Hidalgo. Ja varmasti maistus molemmille todella maukkaattua podium. Mutta kyllä Reiska 96 on tällä hetkellä vähän rampaa ankka. Että... Noi renkaat on vaan niin kovin vanhat. Ne on kovin vanhat ja uskon, että Alfa Romeon tallipäällikkö tekee tässä sellaisen ratkaisun, että Foppa tulee tuossa pääsuoralla ohittaa ja Reiska jää sitten peippailen PK-kapteen ja Foppahan menee jo heti kyllä ohi. Menee ohi ja on muuten sitten, oli tyylikästä työtä, et en tiedä tuliko se tallimääräys ja nyt PK-kapteenilla on sitä vauhtia kuitenkin ja niin kuin näette, lähtee saman tien yrittää Reiskasta ohitusta, mutta Reiska pystyy pitämään pintansa ja nyt jäädään jännityksellä ottaa, tuleeko vielä muutoksia, koska nämä liukkaat renkaat, nämä on se mitä voi muuttaa vielä pelin aivan täydellisesti tämän trion osalta. Joo, kyllä olisi mielenkiintoa, PK-captain varmaan 10 kierrosta roikkunut tuossa Reiskan, että olisihan se palkitsevaa, kun PK-captain tästä vielä tulisi ohitte Reiskasta ja lähtisi jahtaa sitten todenteolla poppaa, mutta... Mutta kyllä joutuu niin paljon varmistelemaan, ja se on kuitenkin aika ajoin Genghis Khankin on tuossa, on 3 sekunnin päässä. Kyllä se on vaikea lähteä yrittämään mitään liian riskilläkään. Koska nuo renkaat, kun puhuttiin aiemmin, ne on liukkaat, ja nyt kun sieltä tulee tuoreella mediumilla, tulee Stevandowski perästä, niin se voi olla, että se tuota paikkaa 5 niin ei pysty PK-captain pitämään. PK-captain kuitenkin aika hyvässä junassa siinä, että pääsee kyllä hyötyyn tästä takaedusta, ja siipi aukeaa jokaisella suoralla, niin pystyy repiin Stevandowskiin eroon, koska Stevandowski joutuu yksi halkoon tuulta tuo tällä hetkellä siellä numero 6. Kyllä, se on sitten taas PK-captainin etu, mutta ei se ole kuin yksi virhe ja pieni virhe noilla liukkaalla renkaalla, niin ehkä se on se toivon kipinä, mihin Stevandowski voi tarttua. Muuten näyttää aika lailla, että sieltä ei tule muuttumaan samaan aikaan itse Juspeloa ja Anarsisika taistelat melko kovaa kyytiä siellä, mutta ohituksia ei tapahdu. Roppan siellä tällä hetkellä 12 ja on ero liian iso tuohon Anarsisikaan 18 sekuntia, niin paljon ei siellä sakkoja kyllä ole, että ei tule riittämään, vaikka olisi tiettyä romantiikkaa tuossa pistesijassa, mutta se jää haaveeksi nyt Roppanilla. Jää haaveeksi, Anarkistisika sieltä just kuittaakin samaan aikaan sijaan numero 10 ja ottaa sen viimeisen pistesijan siihen omiin nyppysiinsä omaan vasempaan käteen ja puristaa sitä tällä hetkellä erittäin lujaa, koska Juspe ei pysty roikkuun mukana, vaikka yrittää heittää vajeria perään, niin pisteet ei. Menee taas Juspen isojen sormien läpi, ja onko Juspeloa jälleen kerran 11? Jälleen kerran 11, että se on karu kohtalo, ei ole ensimmäinen kerta tällä kaudella, eikä varmasti viimeinenkään. Hyvä kuljettaja Juspeloa, mutta se viimeinen niin kuin silaus, jostain heitä täytyisi löytää, että alkaa sitä pistetä napsumaan paremmin sinne Racing Pointin laariin. Joltsun ero on tällä hetkellä 2-6-7, eli on kyllä tiukille tulee menemään. Janimen pitäisi jostain saada vähän vauhtia, ja on kyllä 2,8 tällä hetkellä. Tulee kyllä jännittävä loppu tuon kilpailun alalta, kumpi sen pisteen sieltä oikein saa. Kyllä siellä on enää 20, niin kuin isot selostajat puhuu tänään Siimorella, että 20 jäljessä, niin nyt mä lanseeraan tämän ja hoin pelkkää 20 tai 10, mä sanon pelkkää 10. Se on 20, se on 30. Kyliksen no. Valinta. No se on just näin. Hashtag takapusu. Kyllä, hashtag takapusu raketoi siinä taas.
takapusu on se kiva pusu sitten sieltä, niin mikä PK-captain näytti oikein näyttävästi. Kyllä nyt ei oikein PK-captain pääse kuitenkaan tuosta reiskoiskuudesta ohi. Toki ei ole sakkoa PK-captain, että perässä riittää, että pysyy, niin nousee tuolle neljännelle sijalle. Ja kyllä nyt sitten Joutsulla on nyt jälleen kerran, nyt on lähellä 3 sekuntia on se ero, että ja kyllä on muuten liukasta nyt sitten Joutsulla, niin kuin näyttävät naiset herrat, että siellä kyllä perä meinaa lähteä alta, ja olisi aika karua, jos Joutsu nyt sitten vielä ajaisi ulos noilla liukkaalla renkaalla. Kaikki joo, nyt näyttää siltä, että Janime on ottanut kyllä nyt todellisen niskalenkin tästä Ferrari-kuljettajasta, että Joutsu ei nyt tällä hetkellä pysty vastaan, ja ero on jo 3,20. 3,20, siellä fanit huutaa kyllä Joltsulle nyt kyytiä, että saatas liikkeelle toi mies, ja kyllä on hiuksen hienot on nämä erot, on nämä erot, mitä täällä tulee tapahtumaan, kun 2 kierrosta on nyt jäljellä kilpailua, ja Miikku keskeyttää, tuleeko meille safety kaari, missä he keskeytyminen on tapahtunut, en osaa sanoa, taidetaan välttää safety kaari. Joo, se on tuolla aika lailla puolessa välissä koko rataa. En tiedä, mitä on tapahtunut. Vähän vaikea uskoa, että olisi tullut mitään aloittelijavirhettä. Vaikea kisa Miikulle kyllä tähän, että siellä on vedetty kakkossektorin lopussa. PK-captain ottaa 3 sekunnin aikarangaistuksen. Nyt sitten tuli mielenkiintoista, koska ei enää voi luottaa siihen. Nyt pitää päästä PK-captainin ohi tuosta reiskausikuudesta. Siellä molemmilla on nyt 3 sekuntia aikasakkoa ja pitää päästä ohi, jos haluaa tuon nelossian itselleen, niin enää sitä ei saa ilmaiseksi, vaan nyt pitää tehdä kyllä töitä. Samaan aikaan on enää muutamia kierroksia jäljellä, niin kyllä tiukille tulee menemään. Ne tekee töitä sen eteen, sanoi muun räppäri yhdessä biisissä, ja PK-captainin pitää tehdä töitä. Liukasta on kyllä, se näkyy. Se on kuin luistiradalla nuo autot tällä hetkellä. 22 kierrosta pidät tuolla hardin renkaita alla, niin kyllä ne on kaikkensa antanut. Ja nyt aletaan olla ensin rajoilla, että puhkeeko jopa nyt sitten PK-captainilla rengasta se jossain vaiheessa. Ja huomaatko, kuka on hilannut itsensä kuin varkain? Siellä 6. Stefanovski ilmoittautuu kyllä mukaan podiumkamppailuun. Saadaan erittäin mukaan mielenkiintoiset 2 viimeistä kierrosta tällä hetkellä. Kyllä, ja tässä tämä juna menee nyt sitten kovaa kyytiä. Ja jotenkin nyt Reiska on saanut ylimääräisen vaihteen jostain ja onnistuu haastamaan nyt Foppa, että onko tuo Foppa medium rengas nyt sittenkin heikompi kuin hardi. Katsokaa, mitä tekee Reiska, lähtee ottamaan ohitusta ja pääsee vielä tallikaveristaan ohi, mutta tekeekö jompikumpi pahaa virhettä? Ei tee, mutta Reiska ottaa 3 sekunnin rangaistuksen tuolla ohituksella, että ai, olipa kyllä, oli surullinen loppu tuolle ohitukselle. Olipa karvas. Sitten että käy lähellä kyllä. Kyllä PK otti taas pienen takapusun. Otti takapusu, tulee taas sitten PK-captainilta Mr. Whisky, Mr. Reliable ja Mr. Takapusu on kyllä tämä herra, että kovaa työtä on tehnyt täällä. 30 kerrosta ajettu. Muutama kierros enää jäljellä, kohta lähdetään viimeiselle kierrokseen. Kolmas pusu tulee nyt, että on tuo pusu päällä tämä mies. Katsotaan nyt sitten, että mihin tuo riittää tuo PK-captainin vauhtia. Siellä Stefanovski on takana kyllä, on kovaa kyytiä siellä takana ajamassa kiinni. Että voisiko sieltä tulla joku yllätys vielä Stevalta? Stevalla kuitenkin 9 sekuntia sakkuu, että sakkotilanne kyllä ikävästi Stefanovskia kohtaan. Että tällä hetkellä Foppa näyttäisi klaaraavaan itsellensä 3. sijan ja sitten PK-captain 4, Reiska 5, Stefanovski. Viimeinen kierros lähtee aivan näillä näppäimillä käyntiin ja katsokaapa vain. Ero on nyt siinä koko ajan 3 sekunnin, huitelee siinä molemmin puolin. Joltsu on nyt kyllä ajaa kyllä nyt henkensä pitimiksi, että jostain pitäisi saada se vauhti löytymään, että pääsi tuohon ykköspaikkaan kiinni. Jännäks menee. Menee todella jännäksi, ja tässä just silmä kovana seurataan tuota Joltsun eroa koko ajan, että se pyörii just tuossa 3 sekunnin molemmilla puolilla, että kumpi vetää oikeasta narusta oikeaan. Captain yritti ohittaa siinä, mutta ei päässyt riittävän lähelle. Katsotaan nyt sitten, viimeinen kerros lähtee käyntiin tätä osakilpailua, ja PK-captain ohittaa Fopan samalla. Nyt tulee sektorilla punainen lippu. Anteeksi, keltainen lippu, siellä ottaa nyt kyllä osumaan sitten joku, onko se Reiska, en osaa sanoa varmaksi, että kuka siellä törmää ja mihin törmää, mutta nyt sitten PK-captain on noussut jo erikoisella tavalla tuonne 3. sijalle, ja kyllä se niin voi taitaa olla, että tuo mies haluaa itselleen ottaa vielä sen podiumin tuosta Reiskalta, kuin Ikkarin lapselta, on tää kyllä, on melkoista meininkiä, huhhuh. Joltsun ero on koko ajan niin kuin aivan alle 3 sekuntia aivan siinä. Kyllä nyt sitten nyt todella menee, jännittäväksi menee.
3.1, nyt teki Joltsu jossain virheen, 3.2, jostain pitäisi vielä ottaa se viimeinen ero, että saisi se Jani menoittua kiinni, vai jääkö nyt sitten Luu käteen tuon aikasakonkin avulla, niin ei, kyllä Janime on ainut hienon kilpailun tänään. Alun vaikeudet on onnistunut kääntämään kyllä niin kuin ansaitusti tällä hienoksi illaksi itselleen. Ja nyt katsotaan, ja sieltä tulee muuten takapuhu, Stevandowski pamottaa. Antaa vähän isomman pusun nyt Stevandowski. Joo, sieltä tuli siivenpalonen ja Foppa nyt kyllä sitten. On tuo erikoinen, että tuo meni noin huonoon kuntoon tuo rengas. Ja Janime on siellä maalissa ja ero on Joutsu kilpailuun. Se ei riitä! Joutsu justia just sai. Se jostain se Joutsu kaivoisi. Ja nyt katsotaan, miten käy näille lopuille herrasmiehille. Reiska 96 on tällä hetkellä kiinni siinä podiumissa, mutta hänellä on koussekkaa aikasakkoa. Se tulee kostautumaan nyt tälle miehelle aivan liikaa. Katsotaan nyt kuitenkin, että kuka siellä pääsee sinne viimeiselle champagnepaikalle. Se taitaa olla tuo Mr. Whisky. Taitaa olla se Mr. Whisky, joka tuolta ottaa sen sijaan. Ja Reiska tulee maali ja PK-captain saa sen kolmannen sijaan itselleen. Ja on kyllä melkoista meininkiä. Ja Foppa nousee vielä neljänneksi. Komi Heinilä, siellä 6, Juspe siellä 7, Stevandowski putoaa vielä todella rajusti tällä hetkellä, ja Proffa 666kin taitaa ottaa nyt sieltä pistesijaa, ellei ole paljon rankkuja, ja Sika ottaako viimeisen pistesijan itselleen, kyllä ottaa, ja siinä on hyvät myös tehdä tämän illan tulokset Pinguliigasta. Mikä kilpailu, ja näköjään Ersi Persikin herännyt talviulintaa sieltä. Tähän vaiheeseen herännyt talviunilta on Hersi herännyt, on kyllä. On tää käsittämätön päivä ja mun ääni loppuu. Hyvät näistä herrat, aivan just otetaan studion kautta nopeat haastattelut ja lateissa saattaa. Pitäisikö meidän kaikkien vetää tää loppulähetys tälleen? Ei, please vedetä. Loppuu kohta ääni. Nyt sitten siirrytään studioon. Oli pahan hieno kilpailu, Katsotaan, jos saadaan top 3 tänne studioon. Tästä joo, totta kai hyvin hoksattu taas tuottaja Raikulta, että käydään katsomassa, mikä mies sieltä kyllä tulee valinnaksi pelin. Kyllä mä väitän, että Foppa kyllä oli tänään kyllä eläimellinen. Tai PK-captain. PK-captain kuitenkin putosi 2 mutta taisteli itseänsä upeasti. Ja Foppahan se on kyllä se Foppa. Foppahan on saittu ja komeasti nelossijalle, että on kyllä hienoa tekemistä Foppalta. Käydään nopea studiossa ottaa nopeat haastattelut ennen kuin pistetään lähetyspurkki. Ja Janimehan tänne on tullutkin jo studioon nälkäisenä. Pienestä jäi kiinni. Yksi kymppä, että... Se jäi viimeisestä mutkasta kiinni. Oliko viimeinen mutka mikä? Viimeinen mutka kusas alle ja siihen se sitten meni. Siinä oli vielä 30 hyvää ennen sitä viimeistä mutkaa, mutta pikkusen leveäksi siitä, niin siihen se meni. Seurattiin kyllä kilpailua silmää kovana. Sekuntitaistelu, kymmenystaistelu oli kyllä todella tiukka ja... Mitä muuten voit sanoa kisasta? Aika rauhallisessa tunnelmissa sait kuitenkin sen alkuhässäkän jälkeen ajella, että ei ihan hirveästi kolissu enää sen jälkeen. Niin kyllä toi oli semmoinen puolustusvoitto ottaa tuosta toi kakkossia sen ekan kahden mutkan jälkeen, kun oltiin sen kolmen kärjen kanssa siinä pikkusen nipussa. Niin. Sitten ajattelin ottaa riskiä, meni pari-kolme kierrosta aikaisemmin varikolle kuin se top vitonen, niin se kannatti tänään. Se kannatti kyllä tänään, että otit siinä muutaman sijaan aika näppärästi varikkopysäytyksen taktikoinnilla, että loistava kilpailu. Luotto oli se tuppiin sen verran kova, että ne renkaat tulee kestää maaliin asti ihan kohtalaisen hyvänä, ja niinhän siinä sitten loppujen lopuksi kävikin. Hyvä! Onkos mitään terveisiä faneille? Ne ei mulla faneille ole, mutta Hersille, että minkä värisen herätyskello haluaa ensi sunnuntaiksi? Kerkee kisankin. Oho. On se kyllä. On se velikulta. Onhan velikulta. Ja nyt saatiinkin sitten kilpailun voittaja koppiin. Kiitokset Janime haastattelusta. Otetaan vielä Joutsun kommentit tähän iltaan. Ja onnittelut kakkossijasta. Tervetuloa, Joutsu. Päivä. Mister Törkytorstai klaaraa voiton tänään. 90 turvin. Katoitko late tarkasti uusi? Mitä katoinko tarkasti? No, Sauronin ennen, silmä. Niin, sä sanoit ennen kisaa, että tarkasti katot. Kyllä seurasin sua sivusilmällä koko ajan ja nappasit sieltä sin voiton Ferrarille jälleen kerran ilman hersipersiä. Miltäs tuntuu? No, ei voinut. Tää meidän nukkuja, niin ei voinut kyllä faneja jättää tyhjäksi, niin oli pakko antaa kaikkeni ja
Kyllä perse tuli kipeäksi tuossa penkissä. Penkissäpä penkissä. Millä sevällä lähdetään seuraavaan kilpailuun? No pakko sanoa, että oli aika makea maukas voitto, kun tuossa lopussa vielä. Aattelin, en saa Janimea kiinni, mutta se otti vielä sakot sit. Ja meni jo yli 3 sekunniksi tuossa 3. sektorilla, mutta mä vedin ihan täysiin. Sitten tuli vielä se tarvittava aika sieltä. Se oli kovaa tekemistä, Joutsu, oli ansaittu voitto, hienosti ajettu, ei muuta, ei voi kuin hattua nostaa. Kiitokset haastattelusta ja onnittelut voitosta. Kiitos. Ja nyt se alkaa ole hyvät näistä herrat, että tämä Alekkurin Paula Koivuniemi täällä, niin alkaa olla aika loppu, niin pistetään lähetyspakettiin. Ensi viikonloppuna kilpaillaan totta kai samaan aikaan vähän virkeämmällä selostajalla Ping Liiga, joka sunnuntai 20.30 Peter O. B. Square, ja kiitoksia, hyvää yötä.